Tervetuloa podcast-kuuntelijat. Nyt ollaan Tonin kanssa täällä Oodissa Nooran kanssa. Kyllä. Yeah. Tänään on vissiin podcast numero 6, eikö olekin? Numero 6. Tästä lähtee pyörimään. Leipä ja nousi. Voi vittu. Se, miten se tehdään, se on eri asia. No niin, nyt on hommat checkissä ja tosiaan, terve taas. Nyt meillä on podcast numero 6, taisin sanoa aikaisemmin, ja tänään taas tuntuu, että aika moniottelutyylinen keskustelu, että vähän niin kuin kaikista puhutaan, mutta ei mistään liian syvällisesti, ja meillä on tosiaan tänään keskusteluissa fiittaamassa Noora Kuisma, terve. Hei, kiva olla täällä. Joo, kiva, kiva että tuli. TikTokista löytyy järkeviäkin. Voisi todellakin. No en tiedä. No niitä pienen todennäköisyystapahtumia on tosiaan, ja mutta kiva oli tavata. Mun mielestä meillä oli hyvä energia. Käytiin tuossa aamukahvilla Stacellä ja saatiin jo hyvää juttua aikaiseksi. Ja jotenkin meillä on aika paljon overlappäviä mielenkiinnon kohteita. On. Siis ja, mä olin yllättynyt. Joo. Ja myös tämmöisiä, niin kuin, jos sanotaan näin, pätevyysalueet. Jep. Että kyllä. Ja ei tehdä liian tämmöistä niin työhaastattelutyylistä tästä, mutta miten mä kelasin tosiaan, että asuntosijoittaja kautta flippaaja, kehittää AI-assistenttia, yrittäjälle pääfokus ja mukana ollut Raksa-firmoissa AI-hommissa kanssa ja varoittaa liian helposta massista, siitä pieni väliapua, niin se on ihan hyvä, mistä me edellinenkin jakso muuten oli. Joo. Sitten ollut läheisä. Yksityislentäjä. Joo, joo. Melkein. Melkein. No, käytännössä voi pyöristä. PPL-pilotti. Yli 0,5 pyöristetään aina ykköseen. Ollut leheissä mukana. Lehissä. Sitten kirsikkana kakun päällä, mutta ei varmaan vähäisimpänä, niin mukana näköjään jossakin suojellaan lapsia ryissäkin. Että joo. Joku voisi sanoa, että vaikuttaa liian hyvältä ollakseen totta, mutta ehkä se selviää tässä podcastin aikana. Että ei ole ihan puhas kapitalisti. Ei, että ehkä vähän sydäntäkin. Niin. Mutta tämä voi olla myös avoin keskustelutilaisuus, että jos haluat jotakin kysyä, niin voit kysyä. Ja silleen, ja mielelläänkin ehkä. Niin, se voi olla semmoinen avoin enemmänkin kuin haastattelu. Joo, kuulostaa hyvältä. Haastatellaan sinua. Kuulostaa hyvältä. Joo, ja jos lipsautat jotain, niin voi aina leikata. Niin kiva tosiaan, kun tämä kysymys onkin, niin ei kysytä suoraan tätä vähän ärsyttävää, että mitä sä teet. Tässä on semmoinen semi ympäri sinne päin kuitenkin, että miten sä niin esittelisit itseäsi, että jos ei, mitä sä niin teet? Mikä sun niin identiteetti on? Sekin on mun mielestä mielenkiintoinen. Kyllä mä varmaan esittelisin itteni yrittäjänä. Se on sopiva semmoinen niin geneerinen, koska mä teen paljon kaikkea, niin varmaan se on. Mä yleensä esittelen itselleen, että mä oon yrittäjä ja asuntosijoittaja, mutta nyt mä oon jättänyt sen asuntosijoittajankin siitä pois, koska mä en tiedä miksi, mutta mä en niin kuin ehkä halua, että musta ajatellaan, että mä oon asuntosijoittaja. Ehkä se on nyt viime aikoina ollut niin semmoinen jotenkin kuuma puheenaihe. Saturoitunut termi. Joo, joo, sitäkin. Ja sitten mä oon saanut TikTokissa aika paljon siitä niin kuin kuraa myöskin, eikä nyt mennä siihen sen enempää, mutta siis siitä, että, niin kuin, että onhan se ihan tosi epäeettistä ja kaikkea. Sitten mä oon miettinyt silleen, että mä ehkä haluan olla, niin kuin, kyllä minä olen sitä, enkä mä sitä kiellä ja tuun sitä olemaan. Tulen tarjoamaan ihmisille koteja muodossa kuin toisessa, mutta en mä tiedä. Tota myös ajattelit, että jos sä kuitenkin oot asuntosijoittaja, niin sä olet. Niin, mä olen, en mä sitä kiellä, mutta en mä sitä tuo esiin heti ekana ehkä. Ja sitten jotenkin se on mulle, niin kuin se tuntuu, että se on niin passiivista tavallaan, niin kuin se oikeasti onkin, että en mä siihen käytä mun aikaa päivässä juurikaan, koska mä oon ulkoistanut niin kuin about kaiken, mitä siinä voi ulkoistaa, niin se ei silleen kuvaa, että mitä mä oikeasti teen. Mä olen, se on vähän niin kuin, että mä oon helsinkiläinen, mutta niin kuin, mitä sitten? Tai meillä vähän samaa kuin mulla on kemiläisiä, että sekin saattaisi vähän. Mutta jättää se vaan pois. No sittenhän sitten aika luonnollinen, niin, että milloin tämmöinen yrittäjyys kautta vähän puhuttiinkin, vapaus alkoi kiinnostaa. Tämä on yrittäjyys. No se on kiinnostanut aina, mutta jotenkin mä en ole uskaltanut tehdä sitä, koska kaikki mun friendit meni kauppikseen ja halusi tämmöisen tyypillisen corporate job. Niin sitten mä, niin kuin,
mä silleen salaa vilkuilin sitä yrittäjäuraa jo silloin, siis silloin koulussa. Ja sitten, kyllä mä joskus siitä puhuinkin, että olisi kyllä magea. Ja se ei jotenkin ollut, se ei vaan ollut cool, että sä olisit ollut yrittäjä. Ja sitten kaikki mun friendit, ne halusivat mennä lukemaan rahoitusta, tietenkin tuonne Aallon kauppikseen. Mäkin halusin sit, koska nekin halus. Mä en päässyt, koska mun keskiarvo oli niin huono. Sitten mä menin lukemaan noita datajuttuja ja kyllä mä sitten niin kun halusin kans, koska nekin halusi niin jonkun tämmöisen corporate-työn. Mutta sitten mä aina tiesin, että en mä tule täällä ole kauhean pitkään. Mä oon täällä sen verran, että mä saan kerättyä sotakassaa ja sitten mä uskallan niin kun hyppää yrittäjäksi. Sä oot niin kun ollut kuitenkin päivätöissä, niin kun palkkatöissä. Joo, mä olin 3 vuotta. Data-analyytikkona. Oli pitkä aika. Oli hushu. Tuleeko kylmät väreet? No ei, siis se oli ihanaa. Se oli oikeasti tosi kiva duuni. Ja mitä sulla oli ikä joku? Alle 30? Mä oon 28. Joo. Vielä. Okei. Okay. Mutta eihän sinne nyt silleen, jos sä oot kauppiksen käynyt kuitenkin. Että eihän sinne nyt silleen ole edes kerkeä tyyliin tuon enempää ollutkaan. No ei. Kokemusta. Ei oikein. Mä menin, siis mä pidin, silloin sai vielä pitää välivuotta, kun jäi lukiosta. Tai niin kuin valmistui ylioppilaaksi. Sä sait niin kuin huviksi vaan olla vuoden menemättä kouluun, jos sulla oli opiskelupaikka. Enää se ei onnistu, niin silloin mä tein sen. Mut sit mä menin suoraan kouluun. Ja sit mä menin suoraan töihin. Ja sit mä jään yrittäjäksi muutama vuosi sitten. Sä oot käynyt Aallossa kuitenkin. Joo. Aallon. Joo. Ja data-analyytikkahan oli ainakin LinkedInin mukaan. Joo. Joo, ja teekö mitä? No. Mä lukkiin sun 34-sivuiseen. Et lukenut. Joo. Ja 34, se oli joku 120 sivua. Etkä olisi lukenut sitä ilmailua? Joo. Ei, se oli mun kandi. Ei, herran jumala, onko se internetissä vielä? Voi ei. Mä en saa, että gradu aika lyhyt. Et, 34. Miten sanoisit, että pitää katsoa suomenkielinen? Mä lausin ei. Tutkielmassa tarkastellaan, kuinka digitalisaatio vaikuttaa kaupalliseen lentoteollisuuteen ja osoitetaan, että investoimalla merkittäviin digitaaliteknologioihin lentoyhtiöt voi parantaa asiakastyytyväisyyttä ja operatiivista tehokkuutta. Miten sanoisit, mä tämmöinen pikku testi, miten tämä kuvaa sitä gradua? Tai toi oli kandi. Niin. Toi oli kandi. Joo, kandi. Mutta eihän tämä pahalta ole mennä sekaisin. Ei, siis se oli hauska. Se oli siis kiva progress. Joo, sinällään. Siis mähän kirjoitin siinä siitä, että mitä juttuja lentoyhtiön kannattaa tuoda digitaaliseen muotoon. Joo. Se on, ja pakko sanoa tähän väliin, että tosiaan tämmöinen pikku paljastusta. Mä just isällä pääsin vissiin Turingin testiin. Minä en lukenut sitä, mutta GPT-4 luki se 5 sekunnissa. No, mä haluaisin katsoa testataan justiinsa, että miten se kuvaa sitä. Ja teki yhteenvedon sulle. Joo. Oikeesti. No siis joo. No, toi kuvaus, mikä Toni luki, toi oli GPT-4 kuvaus. Kyllä. Se joutui näkemään vähän vaivaa. Ei ollut päiväselvä tämmöiselle koodarille se PDF. Mä oon saanut muu puntulaa sitä heti laattaa. Mä joutuin vähän kikkailemaan, mutta pientä taustatutkimusta tehty, mutta siksi miksi mä ajattelin nakata tähän, että oli ihan hyvä, että tuossa oli tuo lentohomma. Niin, se mitä lentoyhtiö on, niin lentoyhtiöhän, jos mietit vaikka Finnaaria tyyli, että ne ei omista edes niin kuin niiden kaikkia koneita, ne liisaa, niillä on henkilökunta, vuokrahenkilökuntaa, vuokrakoneita ja näin, että sehän on vaan niin kuin tietynlainen niin kuin tiedonhallintajärjestelmä, niin kuin Finnair, vaikka lentoyhtiö, että vaan tämmöinen IT-järjestelmä, mikä buukkaa, myy niin kuin lentolippuja. Jep. Että sitähän se on, että mun mielestä toi on niin kuin siinä ainakin osa. Kuulostaa vähän niin kuin Airbnbltä. Ja jos mietit vaikka niin kuin mun asuntobisneksiä, eihän sekään ole, jos mä niin kuin vuokrakämpillä vaikka teen jotain majoitustoimintaa, eihän sekään ole, se on se hostaway, se backendi, se PMS-järjestelmä on se asian ydin. Että ei ne asunnot, se on vaan niinku hyödyke, mitä tarvii siinä liiketoiminnan harjoittamisessa, mutta se ydin on mun mielestä aina. Tai sanotaan, että mikä tahansa nykyaikainen yhtiö, niin se ihan ydin tai se kilpailuetu pitäisi muodostua siellä digitaalisella puolella. Jep. Vaikka joku Tesla, joo ne tekee autoja, mutta ei ne autot nyt ole ehkä mun mielestä mitään hirveä kummosia, mutta se data, mitä ihmisistä saa, ja se data, mitä niillä on, ja se, niin kun, se kaikki muu, mikä nyt vaan myydään auton muodossa ihmiselle. Jep. Ja se on ihan sama oikeastaan, mitä sä teet, vaikka se, niin kun, mikä tahansa, vaikka Raksa-yhtiö, mistä sulla on siltä alalta kokemusta, mutta mikä tahansa, että se, niin kun, siellä on aina joku CRM tai joku tämmöinen taustalla, mikä on se, missä se value niin kun tulee. Jep. Mutta joo, auto, Tesla hyvä esimerkki. Me voidaan alkaa tekemään autoja, jos haluttaisiin alkaa tekemään. Mm.
mutta semmoiset suunnitelmakeitsiä se on ollut nuorempana tähän moottoreina 2000 vuonna. Mutta kyllä tuo tuntuu joka tapauksessa yleinen trendi, vähän joka on hommassa, että niinku softwarei eroaa hardwareista. Mutta sä et ole lentoyhtiötä koskaan ajatellut pistää lentoilmailuun. En, sä oot ilmailusta kiinnostunut, niin mitään liiketoimintaa, mikä liittyisi ilmailualaan? Joo, ei se on, niin kuin, mun silmissä on liian riskinen, se on liian huonokatteista bisnestä tavallaan. Joo. Se on niin kuin, en mä tiedä, millä sä oikeasti kilpailet siitä, kun jengi ei, kun, ei ne ole valmiita maksamaan siitä hinnasta, tai sit lipun hinnasta enempää, polttoaine on kallista, tulee olemaan kallista, se, en mä tiedä, se ei, ei se mulle ole niin kuin, ehkä myöskään tarpeeksi mielenkiintoinen, että mä en tykkää siitä myöskään, että meillä on lentokoneita, jotka lentää. Niin kun, tää on vähän ristiriidassa. Siis kyllähän mä itse matkustelen paljon, mutta jotenkin se, että en mä tiedä, musta se on vähän semmoinen turha, että ei maailmaan tarvi sitä. Ei tarvi vai? Ei. Okay. Kiva. Okay. Mutta siis kyllä mä tykkään itse niitä. Pahainen summa on vakio. Mä toivon, että maailma tarvii niin kun kuitenkin lennonjohtajia, lennonvarmentajia. Joo, niitä. Mä oon mun niin kun kollegoiden puolesta. Mutta niin kun... No, mutta siis oikeasti, niin kun, ethän sä, no, tavaran pitää liikkua paikkoihin, missä sitä ei pysty itse kasvattaa niin periaatteessa. Tarvitsen mennä koneella? Ei välttämättä. Mihin me tarvitaan lentokoneita? Siihen, että ihmiset voi liikkua. Mutta oikeasti, onko se niin kun pakko? Niin ei se kyllä niin kun mun mielestä ei se ole. Niin liikkuminen paikasta toiseen ei ole se pakko. Se on se, mitä sä meinaat. Niin. Niin. Onhan se aika jäätävä value proposal, jos mietit silleen, että Concordella on päässyt 4 vai 5 tunnissa Atlantin yli. Mm. Että kyllä mun mielestä ilman lentokonetta se olisi aika vaikea siinä ajassa. Mutta jos sä taas niin kuin, veneellä, jos lähdet soutaan, niin se varmaan ihan voisi mennä tovi. Mutta taas jos sä meinaat niin kuin lähtökohtaisesti, että se, jos niin kuin, no sen mä ymmärrän, että se ei välttämättä ole tarpeen enää nykyään. Niin. Miksi tarvitsisi mennä täältä sinne? Niin, koska haluaa mennä johonkin. Lämpimään. Niin. Mutta sittenhän päästään tähän kevyen filosofiseen, että mikä on tarpeellista, niin sehän on aika lopulta sua se niin keskustelu. On, joo. Joo, mä en itse noin, täytyy sanoa, että toi ei ole ihan perus niin kuin talousteorian näkökulmasta sun ajattelutapa, toi ei ole niin kuin kapitalistin ajattelutapa. Itse mä en ainakaan mieti noin syvällisesti, että lähinnä mä vaan yritän etsiä jonkun pelikentän, missä on hyvä pelata ja toimia siellä niiden sääntöjen puitteissa ja etsiä niitä niin kuin tuottavaa liiketoimintaa aina etsiä. Mutta sulla on selvästi, sulla on niin kuin tommoset moraalit tai tommoset syvällisimmät ajatukset sieltä taustalla myös. No siis, se, oikeastaan se lähti siitä, kun sä kysyit, että miksei, jompikumpi kysyi, että miksei lentobisnes, niin ei se, mua, se ei vaan kiinnosta mua tarpeeksi paljon, to be honest. Ja mun mielestä se on niin kuin liian riskinen ja huonokatteinen bisnes. Ja sit joo, okei. Okay. No sit se, nyt se keskustelu meni vähän, mihin meni, että et joo, on mulla jonkunnäköiset moraalit siis totta kai, mutta en mä voi sanoa, että mä niitä tohon sovellaan, koska kyllähän minä lennän niin. Ja mä rakastan matkustaa ja minä olin lentoimäntä ja niin, totta. Harjoitin sitä työtä niin kuin aika pitkäänkin. Niin. Sama, mutta sama homma itsellä, mäkin olen ilmailualalla ollut 10 vuotta eri hommissa ja just on niin kuin, myös PPL-pilotti itsekin. Mutta mä en ole vaan löytänyt mitään tuottavaa liiketoimintamallia ilmailualalta. Niinpä. Että ainoa on, niin kun, mikä mun mielestä toimii ilmailualalla bisnesmallina niin kun pitkällä aikavälillä, on niin kun ilmailusten liisaaminen ulospäin. Jep. Että sä omistat itse niin kun nämä, mitä AirCap tekee. Jep. Ja sitten mulla on niin kun sijoitussalkussa on muutamaa semmoista, niin kun, jotka omistaa vaan niin kun lentokoneiden moottoreita. Ihan sikaa paljon Rolls-Roycen moottoreita ja liisaa niitä ulospäin. Okay. Ne toimii pitkällä aikavälillä, ne liiketoimintamallit hyvin, koska enemmän ja enemmän lentoyhtiöt liisaa joka vuosi. Jep. Ja sitä, mä oon huomannut, että ne toimii, mutta lentoyhtiöt ei. Mä en niin kun lentoyhtiön en sijoittaisi itsekään, niin kun, enkä haluaisi olla osakkaana lentoyhtiössä. Jep. En näe kilpailuetua ja isot riskit, jos niin kuin sanoit. Jep. Meikään pitää kyllä sen superveneesten kehittää. Tai sähkölentokone. Onhan niitäkin jotain silleen no se on puolivirityksiä. Niin. Mutta siis semmoinen pikku Cessna, joka olisi sähköinen. Niin, jep. Se olisi niin cool. Onhan täällä se muutamia sähkökoneita. Täällä on se sähkölentokoneyhdistyskin. On niin kuin, joo, harrasteilmailu puolella Suomessa. Että täällä on ainakin yksi tuommoinen, mitä voi PPL:llä lentää. Oh my god. Joo, löytyy. Siinä on perustettu semmoinen yhdistys sen ympärille. Joo, mutta
jos menisi eteenpäin, niin vissiin kaikki elämä ei kuitenkaan lentämistä, että miten tässä on niin maapinnalla olemista, niin tähän sun yrittäjyyshomma, niin tähän ei rajoitu pelkästään lentämiseen, että on kuullut vähän huhuja, että AI on tällä hetkellä lähellä sydäntä. Joo. Pitää muuten sanoa edellisellä rimmällä keskeytä, tuli tästä sydänsanasta meille, että tuo kuulosti vähän, että joku talousfilosofi sanoo aikoina, että jos ei ole nuorena kapitalisti aivot ja vanhana kommari sydän, niin joku on vielä. Mutta kuitenkin, että on muutakin kuin tämä lentämishomma, niin tämä, olipa Aida appi, suora kysymys, että mitä tämä käynsää, miten tämä helpottaisi tämmöinen AI-assistentti sitten elämään? Joo, joo. Mä en edes tiedä, mikä tuossa appi on. Mä en tiedä mitään. Se on just mitä me tarvittaisiin, ainakin minä, kun mä oon tämmöinen ADHD-heiluja, niin kuin aamullakin huomattiin, että se varoittaisi säästä esimerkkinä. Olisi voinut sen tehdä, olisin ollut ajoissa paikalla ja mulla olisi ollut kuivat sukat tällä hetkellä, mutta ei mennä siihen. Lämpimäkkäät. Niin sekin vielä. Aida on yrittäjän assistentti-appi. Se tekee sun puolesta kaiken sen hallinnollisen sälän, josta sä et tykkää, koska sähän haluat olla sun asiakkaiden kanssa. Mm. Jos sä oot yrittäjä, sä haluat niin kuin maksimoida sen lisäarvon tuottamisen, eli se millä sä teet fyrkan. Sä et halua tehdä sitä kaikkea hallinnollista. Ja sit se sun moni yrittäjä, en voi puhua kaikkien puolesta, mutta monelle yrittäjälle se ensimmäinen rekry, mitä ne haluaisi tehdä, on assistentti. Sillä se joku, joka manageroi sun kalenterin, sun mailit, sun tapaamiset, joskus jopa sitä niin kun asiakashankintaa, laskujen lähettäminen, laskujen maksaminen, kaikki tää. Tuo on hyvä, erittäin tärkeä sana pitää tähän väliin sanoa, tuo laskutuskin. Jää yhden kaveri, joka on niin intohimoista tekee, että se menettää paljon massia, koska se ei haluaisi lähettää laskuja. Ei halua. Niin, sitä kiinnostaa niin paljon se homma. No. Tykkää siitä työstä niin paljon. Joo, ja ihan hyvin teinääkin ja näin, mutta että tuo sana mä tarttu, tuo laskutus. Joo. Sanotaan, että toi assistenttini itsellä mun nykyisessä bisneksessä majoituksessa, niin siivoojat oli eka rekry. Mutta assistentti on heti toinen. Joo. Mä oon miettinyt siihen, että olisiko virtuaaliassistentti, että tommonen joku tyyli, joka asuisi jossain Filippiineillä. Että semmoisen saa, niin se tekee jollain niin kuin 5 euroa tunti, näpyttelee siellä ja vastailee niihin. Että se vaatii viesteihin vastailua ja välissä ehkä puhelimessa oloa, mutta lähinnä viestittely. Niin olisiko tämä niin kuin ratkaisu esimerkiksi ton tyyliseen? Joo, siis se tarpeeseen. Korvaa sun filippiiniläisen assistentin. Tai siis intialaisen. Korvaa. Tai intialaisen. Oikeasti, okei, joo. Ei niin kuin, siis ei täysin, ei se niin kuin kaikkea, eikä se tänä päivänä siis todellakaan tee kaikkea tuota, mitä mä kuvasin, vaan toi niin kuin se visio. Mutta siis esimerkiksi tähän laskutukseen, että sä voit laittaa sille ääniviestin, että hei, mä lähdin nyt asiakkaalta laskuta sitä. Sitten kuka asiakas? Sitten sanot yritys XYZ. Ja mitä sä teit siellä? No 2 tuntia konsultointia ja sitten se lähettää laskua. Tai niin kuin printtaa sen sulle siihen ja sitten sä katot sen ja sä oot silleen, jes, lähetä vaan. Tuo on aika selkeä nähdä, että miten samanteen tuommoinen toisi niin yrittäjälle lisäarvoa sille, että miten, onko se integroitu sinne, niin kuin, että se taloushallintajärjestelmä pitää olla joku tietty? Tulee olemaan integroitu. Me nyt funtsitaan, siinä on niin kuin, yksi tapa on se, että se integroidaan erikseen joka ikiseen, mitä kaikkea meillä nyt onkaan täällä Suomessa. Mutta se kuulostaa hirveältä työmaalta, mutta siinä on semmoinen toinen tapa, semmoinen. Jos on yksi tietty, joku pro-counteri tai tämmöinen, niin, että se on aina tämän, että asiakas ottaa sen käyttöön ja se tulee siinä paketissa mukaan. Se voisi olla. Te on miettinyt omaa kehittää kuitenkaan omaa taloushallintoa. Ei. Mä en tiedä, miksi mulla tuli kylmät väreet tästä. Tuntuu jotenkin hirveän vaikealta. Kato, AI-kuvan tulkinta. Mä oon sitä monesti miettinyt, että minkä takia, niin kun sä otat kuitista, kuitenkin voit ottaa sen kuvan kuitista. Että jos siinä hyödyntäisi niin kuin kuvan tulkintaa AI:ta jonkun verran, niin että jos on vaikka niin kuin alvi 14, sä näet siinä kuitilla, sen voi tulkistaa heti, niin se on tyyliin aina niin kuin edustuskulut tai joku tämmöinen. Että se on aika pieni vaihtoehto, mitä se on. Tai jos on vaikka raksafirma kyseessä ja kuitissa lukee K-rauta, niin joo, se on aika selkeä. Niin, eikö se AI pystyisi tehdä sen? Joo, siis ton se tekee jo nyt. Niin kun, että sä voit ottaa kuvan jutusta ja sitten se niin kun lähettää sen kuvan sun kirjanpitäjälle ja tallentaa sen sun kuittikansioon ja tekee Exceliin rivin siitä, että no tämmöinen kulu oli.
Tuon se tekee nyt. Ja nyt, mitä me ollaan nyt oikeasti tämän viikon lopun aikaan tekemässä, mä innostun tässä niin paljon, me mennään varmaan syvällä tähän ehkä kohta, en mä tiedä, mutta se, että sä voit ottaa videon ja sitten voit kysyä siltä, mitä tässä on tässä videossa, ja se on niin cool. Ja tää tuli nyt tämän Googlen Geminin uudemman kanssa, se on ihan loistava. Se on, se pieksee sen ChatGPT-4, tämänhetkisen version, niin ihan 6.0, kun sä aina sanoo, että ei pysty lukemaan tiedostoa, niin tää niin kuin Gemini pystyy tekemään kaikkea. Ei video on se. Sinne pystyy videota pistää tosiaan. GPT-lähe pystyy vissiin videota laittamaan. Ei, ei vielä, mutta siis varmasti niiltä tulee nyt ihan lähipäivinä joku. Kun toihan on jo hirveän vanha, se on melkein 2 vuotta vanha se OpenAIn uusi. Mm. Mä testaan sitten, kun tämä video tulee ulos toi, että mitä siinä videolla on. Sitten se tiivistää tämän ja sitten se voi, se mikä siinä on siistiä, siinä on semmoinen niin chatti, missä on kaikki, siellä on GPT-4, sitten siellä on tämä Claude Opus, sitten siellä on Gemini, kaikki siinä samassa chatissa. Sitten sä voit kysyä, niin kuin, ne voi niin kuin jutella keskenään niin kuin melkein automaattisesti. Sä voit kysyä, että sä voit niin kuin fact-checkaa sillä, että puhuuko tämä totta, oliko tämä oikein. Niin kuin sä voit kysyä Geminiltä, että puhuuko GPT-4 totta. Sä voit pyytää sitä vaikka tiivistää videon ja sitten kysyä toiselta, että oliko tässä, tai mitkä oli pääpointit, että oliko tämä niin kuin hyvä tiivistelmää. Sitten sä voi sanoa, että joo, no toi oli vähän biased ehkä, että sä olisit voinut tuoda näitä ja näitä näkökulmia esiin. Niin alkaa kuulostaa, mitä sä alkaa sotimaan keskenään. Eli tämä Gemini on, kenen tuote tämä on tämä Gemini? Googlen. Googlen. Ja ChatGPT on OpenAI. Niin mitä, että siis, että sä rakennat, näetkö sä siinä, niin kun, onko se ollut alusta asti, että sä oot halunnut rakentaa tämän niin kun jollekin olemassa olevalle platformille? Tässä on herra, joka kehittää omaa alusta saakka omaa. Se ei ole sulla ollut koskaan mielessä. Mulla on semmoinen käsitys. Nämä on niin kuin joka tapauksessa nämä kielimallit. Nämä on vähän niin kuin se backend, missä tapahtuu se fyysinen laskenta. Mm. Koska käynnissä kukaan normi-ihminen ei pysty itse paikallisesti pyörittämään sitä. Ja Noora kehittää appia, mikä näppärästi yhdistää niin kuin niitä. Se, ne on niin kuin se workhorse. Noora on sellainen käsi siinä. Eikö, niin, mikä yhdistää. Kielimalli. Mä en tee omaa kielimallia. Mä oon katsonut tosiaan ja... Sä et ole koskaan miettinyt sitä, että... On miettinyt, mutta mä vaan, ja mä tiedän, että monet firmat miettii, että no hitto tehdään omaa, että ei lähetetä dataa minnekään tonne ja tonne, että tehdään oma kielimalli, pyöritetään sitä omilla servereillä. Ja mä tiedän, jossain tapauksissa ehkä joo järkevää, mä vaan en keksi nyt sellaista, mä en oikeasti keksi mitään järkevää keissiä, missä se kannattaisi tehdä. En myöskään niin omasta näkökulmasta. Mä voin heti sanoa omaa, mutta jos ei halua mitään turvarajoituksia, niin kannattaa tehdä niin, mutta on siinä toi pointti. Mutta sitten taas se, että sä voit, siis on hirveästi olemassa olevia tämmöisiä, niin kuin, mä tiedän kutsutaanko niitä enää small language model, mutta siis tämmöisiä niin kuin pieniä kielimalleja, joita sä voit käyttää, joita sä voit ajaa lokaalisti sun omalla omalla koneella, mikä vaatii pienen investoinnin. Mutta ne on aika yksinkertaisia. Ne on aika yksinkertaisia. Sen huomaa sen eron, että jos sä puhut sille, niin kun, me ollaan testattu erilaisia sellaisia pienempiä kielimalleja, semmoisia, mitä on just niin kun lokaalisti niin kun ajetaan, niin kyllä se on niin kun aika kaukan siitä, mitä noi GPT-4 ja Geminit. Vähän niin sama, onko sä miten tähän törmännyt, kun moni mulla yllättävän kovakin niin koodarivehlo kaveri vastustaa vielä esim. GPT-4, niin kun se tuli, niin olihan se ihan järjetön. Joo. Niin pointtina sitä, kun aina mä kysyin sitä, kun ne sanoo, että ei se on niin pätevä, että se on vaan sellainen copy-paste-botti, mutta mä aina kysyin, että käytätkö sä sitä maksullista versiota vai ilmasta, kun ne sitten ei kai sillä ole niin väliä, mutta kyllä todellakin oli, kun mä sanoin, että ihan kaikilla respektillä, että se ero siinä älykkyys oli sama, kun sä juttelisit niin kuin, kehitysvammaiselle ihmiselle myös normiaikuiselle. Mä sanoin, että se ero oli. GPT sinne maksullisesti. Niin, että tohon se päivä selvästi toinen maksaa, niin pitää sinne ollakin jotakin. Totta kai. Niin kuin parempaa. Se ero on kuin yö ja päivä. Niin. Plus se ei ole pelkästään se, että niin kuin tuossa kyseessä esimerkissä toi GPT, että se, niin kuin, se kielimalli on parempi. Se on niin kuin yksi ero, mutta siinä maksullisessa versiossa pystyt tehdä niitä niin kuin räätälöityjä ChatGPT-botteja ja tekee ties mitä muuta. Mutta siis se ero on kuin yö ja päivä. Mutta ero on myös kuin yö ja päivä se maksullinen GPT-4 versus vaikka Gemini tai versus vaikka Claude. Mun mielestä ne on 1000 kertaa parempia. Mutta onko sulla Toni tietoa tuosta Geministä? Rajoitteet, minkälaisia rajoitteita siinä voi olla? On mulla, mutta mä lähden sietämään vähän takaisin tähän, mikä on mun mielestä relevantti. Et se kumminkin, vaikka puhut, että nämä on niitä backendejä, workhorseja, mutta silleen, että saa niinku, että se on asiakkaalle kautta yrittäjälle semmoinen toimiva, järkevä homma kokonaisuus, niin siinä on tekemistä silleen, että otetaan esimerkkinä, että nähän kaikki pystyy ja Gemini pystyy nyt selkeästi videotakin prosessoimaan, mutta se ei riitä, että ne on kumminkin niin tavallaan
voisi sanoa joksakin manuaalisia, että sä saat mitään ihan pikkusen haistelu, miltä se sun appi näyttäisi kautta vaikuttaisi, niin siinäkin on tekemistä ja hyvinkin nähdä sille, että se ei ole itsestäänselvyys, jos yrittää alkaa nyt vaikka sitä Geminiä käyttää pelkästään. No voi ehkä se jokin pikkusen sitten vähän tästä agenttihommasta puhua, että se on vielä niin kuin eri steppi päästä sille tasolle, mutta että siinä on kuitenkin todellakin, että mä nyt ymmärrän paremmin ihmisiä, vaikka mullakin oli, mä tulin, että kaikkien pitää omaa kielimalli reenata, että miksi ne käyttää muiden valmiita tuotteita, mutta on mulla muuttunut silleen, että ensinnäkin niillä on jo mahdollista oikeasti tuottaa arvoa eikä sitten sillä harmassa tulevaisuudessa. Mutta pointtina siinä, sanoisiko tähän väliin, että miten tämä pääsee testaamaan, että mä kuulin huhuja, että Telegramin yhteensä pääsee niin kuin prototyyppiä. Joo. Sun sivu, mikä sun sivu tälle apille oli? YourIdaApp.com. Joo, pistetään sitten siihen podcastin biolinkkiin, se löytyy siitä. Joo, sieltä pääsee. Se on, niin kuin, se on tällä hetkellä Telegramissa toimiva chatti, jossa ne kaikki kielimallit on siellä. Ja sitten voit lähettää sinne viestejä tai ääniviestejä tai mitä ikinä. Ja sitten tässä kesän aikana siitä tulee sitten ihan ladattava appi. Joo, ja tuleeko ihan tuonne... Miten se iOSilla tai Applella on tämä molempiin näihin Androidiin? Joo, tulee molempiin. Joo. Mä pistän tänään testiin sen potiin, mulla on heti muutama kysymys. Onko se niin kuin, millaisia ne asiakkaat on, jotka nyt on, vai onko tämä niin kuin ihan alkuvaiheessa tämä? Mikä sun... Tämä on tosi alkuvaiheessa. Mulla on, just eilen katoin, meni 500 jonottaja-ihmistä rikki. Siis mä sinne lähtien... No joo, siis on se sillä, että mä en ole markkinoinut sitä niin kuin yhtään, paitsi mun TikTokissa. Proof of concept -vaiheessa tavallaan. Joo, että siellä on niin kuin, siis suuri osa on yksin yrittäjiä tai sitten on niin kuin pieni firma, pieni asiantuntijafirma. On siellä sitten niin kuin, siis tosi paljon ihan vaan niin kuin ns. Kuluttajakäyttäjiä, jotka vaan haluaa semmoisen niin kuin keskustelukumppani itselleen tai jonkun, keneltä voi kysyä apua tilanteessa kuin tilanteessa. No. Ja tämä on niinku varmaan niinku subscription-mallilla, silleen tilataan itselle käyttöön. Joo, mä äkkiseltään näkisin vaan silleen, että niinku 500, että jos sulla olisi niinku vaikka 500 asiakkaan niinku portfolio, jolla on toi käytössä, että niinku, kuinka monta työntekijää sulla pitää olla niinku itsellä tavallaan, että kuinka hyvin se toimii tai kuinka hyvin ne prosessit on hiottu silleen, että kuulostaa äkkiseltä, että jos nyt niinku 500 yritystä ottaisi tuon käyttöön ja sen niin kuin yö yli launchataan, että niin kuin mitä tapahtuu seuraavana päivänä, räjähtääkö sun puhelin, millainen tiimi sulla on? Mulla on minä plus 2 koodaria, yksi joka tekee fronttia, sitä appia ja sitten toinen joka tekee sitä backeria. Mutta mä uskon, että ei siinä ole pullonkaulaa, koska sehän laskenta tapahtuu edelleenkin sillä Google-serverillä, että mä annan ongelmaa. Mulla oli heti sanonut, että tämä ei ole varsinkaan maksettu, tai no kyllä mulle kahvit yritettiin tarjota aamupäivästä, mutta tämä ei ole mahdollistus. Miksi mä oon erittäin optimistinen, että mä en tiedä saman tien yhden hienon henkilön, joka olisi valmis hyppää kadulla sun jalkaa kiinni, että se saa tämä laskutusassistentti. Joo. Se arvo tuotto silleen, se on aika selkeä vaikka. Joo, ei tämä ole me halutaan auttaa nuorta yrittäjää. Mutta on ihan hyvä puhua sille, että se selkeytyy, että heti se, miten se voisi heti tuottaa niin yrittäjällä. Arvot periaatteessa suhteellisen, voisiko sanoa, bisneskontekstissa primitiivinen operaatio kuin laskutus, mutta silti mä heti tiedän yhden tyypin, joka niin kuin, se nappaisi kiinni sun kadulta, että se saisi sen käyttöön. Joo, siis onhan toi niin kuin, se on... Ei ihmiset siitä välttämättä tykkää. Se, että sä joudut, niin kuin, ja varsinkin vaikka raksa-alalla, ei se ole se juttu, mitä sä haluat tehdä, että sä niin kuin, haluat mennä istua koneelle ja näpittää jotain laskua. Pidät toimistopäivän perjantaisin, jolloin sä istut siellä, hakkaat jotain laskua menemään. Mutta se on kivaa, se on pakko tehdä, niin kuin jostain pakko tulla fyrkkaa, mutta oikeasti kuka tykkää siitä, että sä voit istua koneessa, niin kuin, laittaa, kirjoittaa laskulle rivejä ja painaa lähetä niin kuin oikeasti. Onko se jollekin mielekästä? Kyllä, mun pakko sanoa tämmöinen hauska anekdootti, yksi no, hieno tyyppi kans, niin Se ei ollut kans mitään hirveä siivousihmisiä, niin siitä tiesi, että milloin sillä alkoi olla edes viimeisen sakkana sunnuntai-iltaisin, kun se oli raksalla töissä. Sen piti just tunnit täyttää ja tälleen. Se oli niin hermostunut näistä täyttää, just perus Excel-homma, että se alkoi tänne jopa siivoamaakin. Siitä mä tiesin, että se ei ollut niin mukava homma. Siis ennenkin se on näin primitiivinen, siis tärkeäkin, mutta että se on selkeää nähdä, miten se... Niin kuin, Miten sun päivät muodostuisi sitten, niin kuin, no nyt mä varmaan voin kuvitella aika hyvin, että sä niin kuin rakennat sitä ja yrität saada sitä niin kuin tuotetta valmiiksi ja sitä pipelinea niistä asiakkaista, mutta kun tää launchataan tää tuote, niin sit miten,
niin kuin sun, onko sun tarkoitus olla siinä aktiivisesti? Sä oot niin kuin toimari tässä yhdessä. Ja sä hoidat sitä kaikkia asiakasrajapintaa, asiakaspalvelua. Kyllä, sun myyntiä, päivät, markkinointia. Niin, sun päivät muodostuu siitä käytännössä. Joo. Ja kyllä se alkuvaihe siis on niin kuin mä vaan myyn. Mä myyn niin paljon kuin mä vaan voin. Okay. Ja sit mä... Sä oot myyntinainen siis. Pakko olla. Joo. Miten sä oot oppinut myymään? Tekemällä. Itse tekemällä? Joo. En mä tiedä. Siis mä olen käynyt yhdessä myyntikoulutuksessa. Se oli kyllä hirveän hyvä itse asiassa, mutta niin kuin... Et siis ole automyyjä ollut kuitenkaan. En. Ja mä en oikeastaan... En mä ollut myyjänä oikein missään, paitsi urheilukaupassa joskus back in the day. Joo. Mutta en mä tiedä, siis tekemällä puhelinta kouraa ja soittamaan ja sitten. Musta tuntuu keskimäärin, mitä äästäkin on, mitä on vähemmän käynyt kouluja kautta koulutuksia esim. Tuohon aiheeseen. Musta tuntuu, että jos ei hyviä myyntikouluja edes pysty olemaan, koska se on julkista tietoa. Ja muutenkin myyminen, se on niin kaikilla omien korvien välissä, miten sä myyt. Niin on, ja siis ei ole mitään sellaisia, ei ole mitään kikkoja, ei ole. Vaikka niitä kyllä myydään, siis semmoiset, että teit näin noin, sanot noin, ja niin kuin, en mä tiedä, mutta mä myös ajattelin myynnistä ehkä vähän väärällä tavalla, ennen kuin mä lähdin sitä tekemään, mä kelasin, että se on just semmoista tosi stereotyyppistä, että sä vaan lukutat jotain juttuja ja niin kuin survat jotain maailman makeita juttuja ihmisten kurkusta alasta, kun sit mä aloin kelasta niin, että se on oikeasti, että mä selvitän, että onko sillä ihmisellä, mulla on hypoteesi, että ihmisellä on ongelma, mihin mulla on ratkaisu. Sitten mä selvitän, että oliko se mun hypoteesi oikeassa. Ja sitten mä kerron, että mulla on se ratkaisu, että mä haluan ratkoa tämän sun ongelman. Se on niin kuin ongelmanratkaisu oikeasti. Joku voisi sanoa, että tuo aika tieteellinen framework, johon se ainakin viimeisen 100 vuotta aika hyvin toiminut malli. Näin. Vitsit pitää olla, jotenkin mulla tulee vaan semmoinen fiilis, sun pitää olla tosi motivoitunut, että jaksaa tehdä, mitä sinä teet. Joo, todellakin. Jos pitää niin olla pakkomielteinen, varsinkin. Siis semmoinen oikeasti niin kuin. Onko sä pakkomielteinen? Oon mä joissain jutuissa, joo. Siis silleen mun on pakko saada tämä onnistua. Mä lopetan ennen kuin se onnistuu. On myynti varsinkin. Mä en tiedä, olisiko musta tollaisen. Vaikka olisi kuinka en mä tiedä. Kaikista olisi. Siis vaikka olisi kuinka lupaava startup, mutta toi myyntihomma, toi voisi jäädä monelta tekemättä. Et no on niin, se semmoinen. Puhelin käteen ja teet 2000 puhelua ja katsotaan sen jälkeen. Niin ja sit kuulet vakokaa, ei, tää on paskaata. Anteeksi. Ja sit vielä niinku se, että okei, sä kuulet sun asiakkaat, no sit seuraavaksi meet sijoittajille, että hei, annapa mulle fyrkkaa, mulla on tässä hyvä keissi. Sit on, että ei, toi ihan surkea keissi, että tiimi on surkea, tuote on surkea, kuka ei sitä haluaa ja bla bla bla. Sit sä kuulet sitä päivästä toiseen, niin jonkun ajan jälkeen kyllä se alkaa muodostua sellaiseksi totuudeksi, että no itse asiassa niin tämä vissiin onkin. Ja sit tapahtuu joku pikkujuttu ja sit sä saat sen pienen onnistumisen ja sit se kääntyy se kelkka, tai sit se ei koskaan käänny. Mutta joo, kyllä siinä niinku pitää olla, siinä kasvaa paksuna. Mä olisin liian vanha itse osin tollaisen. Mä olisin pystynyt niinku 10 vuotta sitten vielä tekemään tai mulla olikin erilaisia startuppeja. Mulla on ollut vaatebrändiä. Mulla on ollut monenlaisia. Mä oon periaatteessa tehnyt samaa kuin sinä nytte, mutta mä oon 34, täytän tänä vuonna ja en jaksaisi tehdä tollaista enää. Mun mielestä yrittäjän niinku parhaita puolia on se, että saa nousta sängystä milloin haluaa. Miksi tämäkin on ihan liian aikaista olla täällä niin nyt 10? No mä oon kyllä itse aamuvirkko, että mä tykkään, mutta mä ymmärrän, mitä te meinaatte. Mutta toi, täytyy nostaa hattua, kyllä tuosta menestys vielä tulee, mutta pitäisikö mennä tuohon, niin mikä oma ala on niin kuin mennään vaan tästä ennen, katsot, pysyy tosiaan. Kannattaa kaikkien käydä, linkataan sitten Nooraakin TikTokiin, kun sehän ainakin yksi kanava. Niin, sieltähän näkee näppärästi, miten sitä aidaa. Esittelyvideoita silleen ja mitä ongelmia se voi ratkaista, niin käykää katsoa Noora TikTok-tilistä sitten sitä appihommaa. Se varmaan auttaa myynnissä kanssa aika paljon TikTokki. Sulla on 10 000 seuraajia siellä. 15 000 melkein oli. Herranjumala, kaikkemmin väkiluku. 1000 kertaa enemmän kuin mulla. Kaikki mun kaupat tulee TikTokista. Mä sanon tätä muille yrityksille, että vaikka niin kun, se on tosi overlooked ja semmoinen, niin kun, että no siellä on vaan nuoret laittamassa höpö meikkivideoita, joo, paljon on sitä. Mutta ihan oikeasti kaikki mun kaupat tulee sieltä. Kaikki. Tää tuli sieltä. Joo. Voiko se muuten muuttaa, että se niin LinkedIni tavallaan imeytyy sinne, jos se ylipäätään on ikinä ollut mikään juttu LinkedIni? Mä itse asiassa testasin. Mä tein yhden sellaisen verkkokurssin, koska miksei. mä testasin, että kummas se myy paremmin TikTokissa vai linkkarissa. Niin TikTok pieksi ihan 6-0 linkkari. Mä sain yhden kaupan linkkarista ja... Mitä 400 jotain kauppaa TikTokista. Mutta siis mun kaikki kaupat, kun mun appi ei tuota vielä yhtään mitään, mä tein konsultointia, niin
mulla tulee inboundina TikTokista, siis semmosia tyyppejä, ketä sä et ikinä kuvittelisi, että on TikTokissa, ne ei halua edes, että kukaan tietää, että ne on siellä TikTokissa, ne on niitä user 5245, ne on jossain niinku, kuitenkin siis isoissa korporaatioissa, isoissa asemissa olevia keski-ikäisiä miehiä ja naisia. Eli ne tulee sinne DM tai sinne ja sitten sitä kautta lähtee. Se on niin kuin sulla suoraan liidi. Joo, joo, siis kyllä. Ja mä en edes yritä. Mä oon niin kuin sivulausassa, jossa sanoin, että joo, mä teen vähän jotain konsultointia, koska mun täytyy saada rahaa. Mutta mä en edes yritä myydä. TikTok on ihan valtavan hyvä. Oi heitto. Mä oikeasti. Mutta miten sä kasvoit siellä TikTokissa? Ei siellä kuitenkaan helposti saa sitä näkyvyyttä. No, tuolla kaverilla on 15 seuraajaa. 14. 14, nyt yksi tuhat kertaa vähän. Ei se, niin kuin ihan oikeasti, ei se ole vaikeeta. Jos sä teet sitä systemaattisesti, kurinalaisesti päivästä toiseen, se ei ole vaikeeta. Mutta mitä sun täytyy tehdä on olla aito ja eikä tehdä sitä, mitä kaikki muut tekee. Ja vaan kerrot sun omaa juttua ja sit, kyllä sä tarvit siihen pari sellaista niin kuin NS-viraalia juttua. Ja ne on yleensä vähän provosoivia juttuja. Mun viraalit jutut on aina jotain, mitkä liittyy rahaan. Mä kerron, että miten surkeasti mä oon taas tienannut yrittäjänä tai miten surkeasti mun asuntoprojekti meni tai missä mä oon epäonnistunut tai miten hyvin mun asuntoprojekti meni. Että ne on niin kuin tollaisia semmoisia aika provosoivia. Aika oveilla muuta. Tuli meille psykologisesti. Ihmistä tykkää keskimäärin kuunnella. Mulla on sellainen kuva vähän, että kun ajatellaan mekkään niin hyvin, niin tämä voi siis toimia. Joo. Siis se on ihan, ja se on aina silleen, mä teen sitä tiettyä väliajoa, mä kerron jonkun ihan hirveän floppivirheen, minkä mä oon tehnyt, ja sitten ihmiset samaistuu siihen, että ihanaa, että joku puhuu avoimesti näistä jutuista, ja sitten on silleen, että toi tyyppi on aito, että mä seuraan tota. Se ei oikeasti, se on puhdasta matematiikkaa. TikTok. Mä just ajattelin, että raha-asioistahan ei puhuta silleen, mutta onko sä niinku vaikka sun nettoarvon, nettovarallisuuden disclose niinku avoimesti puhunut? Puhutko sinä niin avoimesti? Mä en itse asiassa tiedä, mikä on mun nettovarallisuus. Mä en ole koskaan sanonut sitä. Joo. Mä olen kertonut, että paljon mä oon vaikka tienannut jonkun tietyn vuoden aikana, ja ne on ollut niitä sellaisia surkeita vuosia. Mä oon kertonut, että mä tienasin palkkatöissä paljon enemmän kuin mä tienaan nytten. Mä oon kertonut, että kuinka paljon mun asuntosalkun arvo vaikka on. Joo. Ja sit kun mulla on vähän silleen, että mulla on jotain mun omisnimissä, jotain firman nimissä, niin sit mä oon pystynyt siellä vähän silleen, niin kuin, että mun ei tarvinnut kertoa sitä totuutta. Sun tulot, sanotaan sun vaikka niin, mitä on verokortilla vuositulot, oot kertonut. Joo, on varmasti. Onhan toi nyt hemmetin avoimesti, jos miettii niin kuin, perustyötä. Niin, perus meidän yhteiskunnassa, eihän nyt tolleen. Joo, ei. Joo. Ei, siis kyllä mä siitä kerroin ihan avoimesti. Ei siinä mitään, niin kuin, se on monelle itse asiassa tosi lohduttavaa, että niin kuin, ai vitsi, eihän toi tienakaan mitään. Kun mä sanon, mä tienan 2 000 kuussa tai 3 000, hyvä kuukausi, niin 10 000. Mutta siis sillä niin oikeasti ihan jotain euron pennejä. Silloin, kun, jos mä halusin tienata, jos mä halusin maksimoida mun palkkatulot, mä menisin palkkatöihin takaisin. Ai, joo, niin, joo, voin sanoa, niin samaistun tuohon, joo, totta. Olisiko vielä ennen kuin sitten menee se kämppähomma enemmän, mikä varsinkin jää mielenkiintoa enemmän ja näin poispäin, niin mun on pakko kysyä, että milloin tulee sun perähly, mikä tekee kaikista ihmistä turhia? Huomaanko mä en sanonut, että jos, vaan milloin? En mä usko, että tulee meidän elinjään aikana, mutta ollaanhan mennyt aika lähellä sitä, että meillä on semmosia superälyjä, jotka niin kuin omatoimisesti ajattelee. Tuossa oli quotation, jos joku kuuntelee tätä jotain kautta, niin siinä oli lainausmerkit, NS ajattelee ja tekee juttuja silleen omatoimisesti. Mutta te uskotte meidän elinjään aikana? No, en mä usko, en mä tiedä, mä en oikeasti tiedä, toi on vaikea kysymys, mutta en mä kyllä usko välttämättä. Tai sitten tulee jossain tosi rajatus ympäristössä jossain. No niin. Mun täytyy sanoa, että mäkään en välttämättä usko. En nyt halua mitenkään lannistaa tekoälyn kehittäjää. Mä oon aika bull tähän. mutta mä oon ehkä, kato, jos mietit, niin kuin, että tekoäly on kuitenkin 50-luvun juttuja jo. Tää ei ole mikään uusi juttu. 50-luvulla. Käänsäkö koneet pistettiin tulille? Niin, että tää ei ole mikään uusi juttu. Sitten on tietenkin deep learning, machine learning ja nämä eri niin subgenret. Niin tämä on tämmöinen sateenvarjo-termi vaan tämä tekoäly. Jep. Että nämä uudet jutut, niin mä uskon, niissä tapahtuu paljon kehitystä. Jep. Mutta en mä nyt usko, että superäly, että jos 50-luvulta tähän päivään saakka on tultu ja on saatu niin kuin meidän, on saatu Geminit ja GPT-neloset. Ja
en mä nyt usko, että tästä 50 vuotta eteenpäin, että se superäly on niin eri levelillä. Joo, pitäisi määritellä superäly. Et mitä sä tarkoitat? Se on hyvä kysymys. Se on vähän, musta tuntuu samaa tuolla uskonnon puolella, että mikä on Jumala. Sehän käytännössä miten karkeasti tietenkin nämä just antaa vapauksia, että ehkä parempi, että no kuitenkin yksi miten karkeasti määritellään, tämä on aika moni, mistä puhuu, on tämä AGI. Joo. Niin kuin Artificial General Intelligence, että se olisi käynnissä niin ihmisen tasoinen käynnissä joka hommalla, ei mitenkään niin superihminen millään. Mutta sitten puhutaan tämä niin ASI, se olisi semmoinen niin superäly. Ja se olisi käynnissä, niin käynnissä tällä hetkellä ainoastaan naivilla alueella, esimerkiksi Sakissa, niin paras sakkipotti on käynnissä miljoona kertaa parempi, kun meillä on paras ihmispelaaja. Että se superäly olisi joka ikisessä niin kognitiivisessa, eli älyllisessä hommassa. Mutta että siihen varmaan menee aikaa, koska mä väittän, että nyt esimerkiksi GPT-4 on semilähellä AGI:tä, että se ei ole ihan ero missään, se ei ole, mutta se laajuus, mistä se tietää, niin kukka ei tiedä niin paljon kuin se. Jep, joo se on totta. Siis ei, mutta sitten niin kuin ASI. Se on se vähän viisasten niin, kivi, mistä mä puhuin. Eli sitten mentäisi siihen, että se on ihmistä viisampi. Digitaalinen jumala. Joo, eli, joo. Mutta voisiko sanoa ihmistä viisampi kaikessa? Todellakin. Jos mä pelaan pokeria sitä vastaan, se voittaa. Joo, no se on sama kuin lapsi kaikissa. Yrittää sisääntää vettä kadulla narusta, että aivan niin. On kaikessa. Mulla on aika selkeä näkemys, mutta aika jännä nähdään ja ehkä se nyt ei ole olennaista siihen periaatteen, mutta mä, kyllä me nähdään tässä. Koska sitten menisi tuohon kämppähommaan, sekinhän on aika, voisiko sanoa, lähellä teitä varsinkin, ja siinäkin voisi oletella, että puhuttiin just tästä softahommasta, että miksi siinäkin voisi olla mahdollisesti ailla tehostamisen varaa ja silleen, niin no, haluatko sä kysyä? Paljon sulla kämppiä? Niin. 10. Missä niin ne on? Helsingissä, Vantaalla, Hyvinkäällä. Joo. Forssassa. Ai jaa. Okei. Okay. Diversiteettiä. Alku kuulosti hyvältä, mutta loppua kohden. Ei Kemissä kuitenkaan. Tuli meille sen tämä Kemis, ettei niin huonosti. Mutta joo. Ei, kyllä mä oon sitäkin miettinyt. Mut siis, ja tämä Forssa oli ihan siis tosi random sivuaskelma. Siis, ja tuli tosi niin kun, sattumanvaraisesti yhdeltä toiselta asuntosijoittajalta ostin kämpän sieltä. Vaan koska, ei, siis en mä tiedä, mulla vaan tuli semmoinen päähänpisto, se suositteli sitä, mä olin, no hitto miksei. Ja se oli tosi edullinen ja kaikkea. Mutta siis en mä ole uskaltanut sen pidemmälle laajentaa, koska en mä tunne noita paikkoja, mä tunnen vaan. Mä ajattelin jo, että mulla on joku puolet siitä kuin sulla, mutta mulla on niinku 0-0-100 tyyliin alueella ja sitten 0-0-500 niinku kauimmaisin alue. Että siinä mielessä niinku mä oon ihan... Miksi sä oot tänne keskittynyt? Kaupungistumisen vuoksi. Mä uskon siihen ilmiön niin vahvasti. Ja niin, myös yrityksen ja erehdyksen kautta. Joo. Ensimmäinen sijoitusasuntoni oli Kemistä ja se näytti niin kuin Excelissä tosi hyvältä ne luvut ja vuokratuotto oli pitkälti kaksinumeroinen. Mutta se päivä kun koitti, että se kämppä meni niin kuin realisointiin, niin Excelissä käyrä tipahti kolehmä häntä ja sitten se ei ollutkaan niin hyvä. Että mä en että se on kuitenkin niin paljon se tuotto-odotus kiinni siitä arvon, varsinkin jos sä velkavivulla pelaat, että eihän se vuokratuotto ole kuin joku 4% tai 5% tai ehkä 10% jossain, missä oikeasti niinku, syrjäseudulla, mutta että jos sulla on 90% velkavipu sillä, niinku, tai itselläkin ollut 100%, niin että se on vaan pakko olla se arvon kehitys suotuisa. Miksi sä et sijoita osakkeisiin? Onko se velkavivun takia? Ei, että sä mä sijoitan osakkeisiin. Mä oon niinku osakesijoittaja todellakin. Miksi sulla asunto ylipäätään ollenkaan hajauttamisen kannalta vai? Asuntoja ainoastaan velkavivun vuoksi. Niin, joo. Että ainoastaan sen. Muuten mä en usko, että asunnot on mitenkään niinku eri asemallisen hyvä asset classi. Ei kyllä ihan tuota. Siis jos sä sijoitat tänne 001 jotain alueelle, niin mitä saat 3-4%? Vuokratuottoa. Niin, vuokratuottoa ja no arvon nousu. Niin kuin reellisesti tästä seuraavat vaikka 10 vuotta. Tuleeko se olemaan? Totta, mä en usko, että se pieksee osake. Mutta kato, jos sä tiedät aika suurella varmuudella, että arvon kehitys olettama on positiivinen, niin sä voit ottaa siihen niin paljon vipua kuin haluat. Kunhan se vipu on halvempaa kuin vuokratuotto. Jep. Jos mun vuokratuotto on 5%,
mä voin ottaa 4 pinnalla niin paljon lainaa kuin ikinä haluan. Jos mulla on tarpeeksi vahva olettama, että se arvo säilyy. Mä en voi tehdä tota samaa. Sillä mä oon saanut niin kuin mun pääomat. Joo. Siis velkavivulla. Mä oon aina isolla velkavivulla. Osakkeissa sama. Aina ollut niin kuin sijoitusaste. No nyt on itse asiassa matalin pitkään aika. Nyt on niin kuin joku 105% sijoitusaste osakepuolella. Ja tälleen. Mutta mulla on aina se vivun käyttö. Ja sitten tuossa 2020 mennessä mennä poikki mun touhu. Että niin kuin se, miksi? Vivun. Niin kuin liian aikaisin, lähdin liian aggressiivisesti vivulla siihen koronakrässiin. Mä en olisi uskonut, että korona leviää tänne. Mä pidin sitä niin kuin, mä en olisi edes uskonut, että se niin kuin tyyli Eurooppaan asti leviää. Sitten tuli ihan tämä pitkähäntäinen sotaakin. Jep, sotaa kans. Joo. Tuli aika puskista kirjaimellisesti. Joo, tuli. Silloin oli niin kuin, mä olin osakepuolella silloin niin kuin koronakrässissä. Ja niin kuin, no indeksit tuli joku 7% alas päivässä, niin silloin se, että jos olisi niin kuin vielä päivän jatkunut, niin olisi mennyt poikki. Ja se ei ole hirveän hyvää riskien hallintaa, mutta vitsi, mä oon oppinut paljon. Voin sanoa, että ne Excelit, mitä mulla oli silloin versus mitä mulla on nyt niin kuin riskien hallinta Excelit, niin niillä ei ole mitään tekemistä enää. On kehittynyt niin paljon. Mutta jos sulla on 10 kämppää, se on ihan hyvin. Onko ne ihan vanhan liiton vuokralla vai onko se vuokraus sitten Airbnb-touhaa vai? Nämä 10 on ihan vanha liiton vuokralla. Sitten mulla on 3, jotka on, jota mä vuokraan. Ja sitten mä vuokraan eteenpäin Airbnbissä. Joo. Ja onko mun mielestä tuo on mielenkiintoinen. Miten on saanut alkunsa? Miten tuo alako sun? Mistä sun vaikka? Miten sä oot sun pääomat saanut kasaan näihin käyntiin? No siis mä aloitin hirveän aikaisin. Mä olin 19 silloin. Mä olin vuoden siellä urheilukaupassa töissä ja keräsin säästöjä. Ostin mun ekan oman kämpän Kalliosta, 23-neliöinen yksiö. Mitä vuotta oli? 2015. Ei 2014. Aika nuorena likkana ostit jo Kalliosta. Sitten se maksoi silloin, olisiko se ollut 128 tonnia. No sitten mä asuin siellä. Katu? Läntinen Prahen katu. Joo. Prahen käteen vieressä. Vanha semmoinen Jugendtalo, semmoinen oranssi, upea talo. Sitten mä asuin siellä 5 vuotta. Ja sitten kun mä myin sen, niin mä myin sen 218 tonnia. Siitä mulla tuli niin kuin, siitä tuli niin kuin kaikista isoin pääoma. Paljon 200? 18. Sä myit sen 21 vai 22? 20, oh my god, mitäköhän se oli? 21 mä myin sen. Vitsi, että ajotit hyvin. Se oli just, siis oikeasti puhuttiin viikoista. Joo. Se oli viikkoja ennen kuin korkoja alettiin nostaa. Ihan tosi hirveä flaksi. Joo, ja sitten toi ostoajoitus, koska mä muistan, niin 2017 oli jo vähän silleen, että oli vaikka vaikea löytää stadista kauppoja. Niin oli. Niitä ei ollut, 2015 ehkä oli vielä jotain. Mä ostin ekan niin kuin Kalliosta niiltä kulmilta 2017. Mä silloin vasta menin niin kuin Kallioaloon, sieltä kattelee, niin se oli jo vaikea löytää, että senkin mun ekaan kohteen sieltä mä ostin sen puhelimessa näkemättä sitä kämppää. Mä olin Itä-Suomessa, mulla oli päivätöitä silloin siellä, jossain lentokentällä. Mä niin ostin sen, että se tuli hyvä, niin mun piti heti niin puhelimessa tyyliin ostaa se. Se oli niin kuin 150 tonnia oli silloin yksi. Että tosi hyvä kauppa toi. Joo, siis se oli, itse asiassa oli tarjouskauppa, siinä oli lähtöhinta 86 tonnia, voitteko kuvitella. Se oli ihan siis pommikuntoinen. Ja sitten siinä oli myymässä 2 jotain mummelia, jotka asu Ruotsissa. Ja niillä oli vähän silleen, että ne on ihan sama, että paljon siitä saa. Joo. Mutta siinä oli ihan, siis mun lisäksi oliko siinä 18 vai 19 muuta tarjoajaa, että se oli tosi jotenkin jännittävä. Ja toi, koska se on mun mielestä mielenkiintoinen, että siis sä et ole saanut perintöä tai mitään niin kuin tuommoista hyvää starttia, että olisit mistään saanut. En. Sä säästit päiväduunista fyrkkaa, ostit eka sijoituskämpän ja sitten se alkoi kasvamaan siitä. Kävikö sä niin kuin sen rempan jälkeen sitten uudelleen lainottamassa sen? En käynyt, koska mä kävin kyllä niin kuin ruinaamassa lisää rahaa pankista, mutta ne nauroi mut pihalle siellä, kun mä olin opiskelija, ei mulla ollut niin kuin mitään tuloja. Niin sitten mä ajattelin, että on ihan sama, että mikä se kämpä arvo, että ei sillä ole mitään merkitystä. Mä sanoin, että joo, mulla on osakesalkku ja mulla on sitä ja tätä. Että ihan sama paljon sulla on niin kuin säästöjä. Siis puhuttiin kuitenkin jostain niin kuin hassuista tonneista. Joo. Ja sanoin, että ei millään ole mitään väliä paitsi sun tuloilla. Sitten mä ajattelin, että no mitä väliä sitten.
niin kuin tavallaan. Mutta se, mitä mä sain kyllä, koska niin kuin, mä haluan aina kanssa puhua myös tästä, että mulla on ollut hirveän hyvä elämä ja siis niin kuin olen hirveän onnekas, että mä oon saanut vaikka asua silloin, kun mä keräsin sitä rahaa, niin mun vanhempien luona ilmaiseksi. Mm. Ne maksoi mun ruuat, mulla oli katto pään päällä, mulla oli mahdollisuus käydä täyspäiväisesti töissä ja kerätä rahaa säästöön. Toi auttaa. Että kyllä, ne on. Ja sitten myös se, mikä mun on myöskin aina pakko sanoa, koska en mä itse olisi keksinyt 19-vuotiaan, että mä ostan kämpää. Niin mua ei kiinnostanut yhtään silloin sen ikäisenä asunnot tai sijoittaminen tai mikä tämmöinen. Mä halusin vaan muuttaa himasta pois johonkin vuokralle ja itsenäistyä ja bilettää ja kaikkea. Ja sitten mun faija oli silleen, että sinähän et muuta mihinkään vuokralle. Meillä oli just isä sama sanoi isäntä meille, että meidän pojat ei lähde vuokralle. Joo, sanoi, että ei, että sinä ostat asunnon. Mä sanoin, että mua ei kiinnosta, en varmaan. Tässä on vaan se, että sulla se kämppä oli Takajärviltä Kemistä. No, tyyli, 10 kertaa arvottomaan. Norralla Kalliosta. Tämä oli kuitenkin idea. Idea sama. Joo, joo. Toteutus olisi voinut olla. Joo, äijä heti downplayaa meikä. mutta toi on, niin kun, eli sä sitten sait, niin kun sait lainan toiseen. Ja oliko se kanssa remppakohe? Itse asiassa sitten kävi niin, sit kun mulla oli tämmöinen eka kämppä, missä mä itse asuin, niin sitten mä menin pankkiin ja mä olin, että saanko lisää lainaa, nyt mä haluan alkaa asuntosijoittajaksi. Sitten mä olin, että ha, että ei, niin kuin no way, ei, niin kuin ei. Sitten mä olin, okei, mistä mä saan kämpän? Mulla on niin kuin 20 tonnia säästöi plus vähän opintolainaa. Mä nostin opintolainaa silloin aika rankasti, niin. No en mä saanut mistään, ja en tosiaan niin kuin uskaltanut mistään katsoa hirveän kaukaa asuntoja, minkä olisi saanut 20 tonnilla. Niin sit mä sanoin mun friendille, että hei, ostetaanko Virosta niin kuin Tallinnasta, kun Tallinna tuntui mulle paljon turvallisemmalta kuin just vaikka Kemi tai joku, mitä mä en oikeasti tunne. Niin kuin, mä ajattelin, että no, mieluummin mä ostan Virosta kämpän kuin jostain vähän kauempaa. Se oli niin kuin, tuntui turvalliselta. Sitten minä ja mun friendi, tai mä sanoin mun friendille, että ostetaanko yksiö Tallinnasta, ja sitten me ostettiin yksiö Tallinnasta ilman lainaa. Silleen, että mä laitoin 20 tonnia, se laittoi 20 tonnia ja sitten me ostettiin 18-neliöinen yksiö, jossa asui semmoinen joku meidän ikäinen kundi, mitä seuraavat 4 vuotta tai jotain. Se oli hauska. Mutta se oli mun seuraava. Hyvä. Oli. Joo, varmasti. Siis joo, oli, kyllä. Ja siis, keskustan lähellä, jos joo, oli. Kilsa siitä vanhasta kaupungista. Ja siis, mutta se oli läppä, siis kaikista hauskin juttu. Me pidettiin sitä vissiin 2 vuotta, mutta se arvo nousi niin kun jotain 15% 2 vuoden aikana. Se on tuuri. Mutta siis silleen, että... Mutta nämä kämpät, sä oot kuitenkin niinku vienyt siitä arviokirjat pankkiin näiden remppojen ja näiden jälkeen ja sitä kautta saanut niinku sitä equityä. Joo. Ja sitten oot käyttänyt sitä, tälleenhän se toimii, että sä muuten jos 10 kämppää saanut vai mitä? Joo, siis sen jälkeen sitten joo kyllä noin. Niin, joo, näinhän se kyllä, toimii. Kyllä, ja sit, kyllä. Mitä enemmän sulla on niitä asuntoja, niin sitä nopeammin se lumipallo tavallaan kasvaa. Joo, kyllä siis joo. Mutta juuri näin. Tuo on kova, että sä oot saanut niinku... sä oot tehnyt hyviä päätöksiä niin taloudellisestikin, varmaan sun koulutuskin totta kai niin on vaikuttanut siinä ja näin, mutta silleen, että ilman sen kummempia selkään taputtelijoita tai tällaisia tai mitään niin kuin hirveitä varaslähtöä niin kuin lain, perinnöllä esimerkiksi, niin toi on hyvä, mitä sä oot tehnyt. Sä oot tehnyt hyvää työtä. Joo, ja siinä on ollut myös se, että mun ajatus vaan on ollut ihan... Sika hyvä. Niin, mä pääsin aloittamaan silloin, kun korot oli 0. Se on ihan eri kuin, että jos sä aloitat tänä päivänä. Niin kuin ihan oikeasti. Niin kuin, tavallaan, niin, en mä tiedä. Onko sä nyt viime vuosina ostanut kämppi? Nyt ostin just, mitä, kuukausit? Joo. Mä oon nyt just tästä lähdessä remppaamaan. Milloin tupaarit? Toivon mukaan 1,5 kuukauden päästä. Cool. Joo. Missä siis, se on? Se on tuossa Kruunas, Snellmanin kadulla. Siitä tulee niin upea. Siis, yksi ja kaksi. Kaksi jo. Tai siis virallisesti se on vielä yksi. Se on 55 neliöä. Se on niinku yksi semmoinen valtava iso neliömallinen pohja. Okay. Mutta me tehdään siitä kaksi jo. Joo, upea. Niin sä vissiin niin sitten se, mikä se oikein sanoo, arkkitehtuuri kautta se sisällö. Mikähän sana on sisustuksen suunnittelet? Joo. Se ei ole pelkkää. Siinä joutuu vähän artistipuoltakin käyttää. Joo, todellakin. Ja se on siinä parasta. Siksi mä tykkään, niin kuin, miksi mä en halua lopettaa asuntojen kanssa työskentelyä, koska siinä sä näet sun oman kädenjäljen tai jonkun muun kädenjäljen, mutta sä näet oma sen. Oma idea niin kuin, kuitenkin. Niin. Siinä on se visuaalinen puoli. Se on, niin kuin, se on ihanaa, kun pystyy suunnittelemaan, että miltä näyttää kuin hieno keittiö tai minkälainen lattia tulee jonnekin tai minkälainen kylppäri tai muuta. Meillähän on kanssa ollut asuntosijoitukset. Aina ollut sitä pitää rempata. Sullekin varmaan opetettu se, että asunto pitää aina rempata, kun sä se ostat. Mä oon nyt vasta viime vuosina päässyt pois siitä. Mä en enää, jos mä ostan kämppä, se tulee olla valmis kämppä. Mä en ole remppamies, mä en käytä mun aikaani siihen.
ja olen remppailu ja rakennellut keittiöitä ja muuta tällaista kanssa, mutta en aio enää tehdä sitä. Joo. Se on päästävä siitä irti mun mielestä jossain vaiheessa, että se toiminta voi skaalautua. Joo. Mun mielestä, jos sä itse puuhastelet siellä kämpissä, niin eihän se nyt, ei se skaalaudu. Ei niin. Ja se on vähän kaikessa. Niin kun, mitä nopeammin sä pystyt itsesi poistamaan siitä yhtälöstä, niin sen nopeammin ja isommaksi sä pystyt kasvaa. Niin. Ihan missä vaan. Joo, totta. Yritystoiminnassa. Mutta aika hyvin silleen oot tehnyt järkeviä päätöksiä. Sä saat sieltä niin kun normaali vuokratuottoa, sit sulla on niin kun majoitustoimintaa, sitten lyhytaikaisvuokrausta. Joo. Sehän on niin kun oma bisnes. Mulla on se, sitä niin kun huoneisto-hotellitoimintaa on. Varmaan sulla toimii aika lailla samalla tyyliin, voisin kuvitella. Onko sulla jotain työntekijöitä, jotka hoitaa sitä, vai onko sä itse kuin paljon niissä? On työntekijöitä, joo. Joo. On siis, mulla on yksi sellainen luottotyyppi, joka käytännössä hoitaa kaikki, käytännössä kaiken sen operatiivisen niissä Airbnb-kämpissä. Joo. Onko ne sun omia vai onko sä niin kuin tätä rentala-arbitraas? Ne ei ole mun omia. Mulla on siis tosiaan 3 Airbnb-kämppää, yksikään niistä ei ole mun oma. Okei. Ne on sellaisia, mitä mä vuokraan, ja sitten mä vuokraan eteenpäin. Onko se niin kuin tämmöinen liikevaihto, niin kuin jaetaan se liikevaihto sun ja sen omistajan kesken vai maksatko sä kiinteitä vuokraa? Maksan kiinteitä vuokraa. Joo. Ihan snadisti enemmän kuin mitä saisi niin kuin markkinalta. Joo, okei. Hoidatko sä itse sitä asiakaspalvelua siinä? En, mä oon ulkoistanut sen. Sen oot ulkoistanut kans? Joo. Okei. Mä en niin kuin tee mitään. Et mitään. Juurikaan. Jos tulee jotain erikoistilanteita, niin varmaan niitä sitten. Joo, kyllä. Siis jos kämpissä tulee jotain, että joku ei toimi tai lamppu pitää vaihtaa tai tämmöistä, niin totta kai kaikki tommoset. Ja kyllä mä aina välillä, siis, koska mä tykkään siitä, musta on niinku kiva niinku tutustua niihin ihmisiin, jotka on jostain syystä on päättänyt tulla Suomeen. Mun pakko sanoa, että esimerkki keskeyttää pahoittelu, mutta tykkääks tämmöistä tilanteesta? Mikellähän oli aika mielenkiintoinen viime yö. Vähän sanoa. No ehkä sitä viime yöstä, mutta mä voin sanoa yhden aikaisemman yön, mistä ei ole myöskään kauan. Että siis kun mulla ei ole sitä virtuaaliassistenttia vielä, mä tarvin sen. Nyt jos joku kuuntelee, niin pistäkää viestiä tai sitten otetaan appi käyttöön. Mutta ihan oikeasti mä tarvin sen mahdollisimman pian. Siis että niin kun ne check-in ohjeviestit ja muut tämmöiset niin kun ohjeistukset, mitkä asiakkaalle lähtee, on hyvinkin seikkaperäiset ja tarkat. Ja siellä on kaikki. Mutta kaikki ei lue niitä tietystikään. Ja niin kun, esimerkiksi niin kun yöllä joskus 2 maassa mulla puhelin soi. Mä vastasin siihen. Asiakas kysyi Vivin salasanaa. Mä annoin sille Vivin salasanan ja laitoin unta. Niin mun mielestä tommoset, niin ne ei silleen, ei ne kuuluisi ollut niinku meidän hommia. Että toi on vaan niin kun, toi vaan kertoo siitä, että se ei ole vielä lopullisessa vaiheessa toi oma liiketoimintamalli, että jos se tolleen toimii, että sä vasta yöllä heräät, vaan sanot Wifin salasana sille ja jatkat uniin. Mutta eniten tuntuu vielä, että mä en tiedä miten sulla, mutta eniten on varmaan se avainprosessin kanssa ongelmaa, että mä en tiedä, onko eri maissa sama, mutta Suomessa aika monta ovea joutuu vähän työntää samalla kun vääntää avainta, niin se voi olla tietyille eri maassa, että ei ne tajua silleen, että mitä, että pitääkö sitä avainta vääntää silleen niin, tai silleen, niin ton. Onko sä huomannut tuo, että ihmiset ei saa niinku ovea auki? Sitä mä en ole huomannut, mutta sen mä oon huomannut, että se avaimen vienti, niin se on aika vaikea, jos ei sitä saa sellaiseen paikkaan, josta se itse voi hakea sen vieras sen. Et se on niinku mulle semmoinen niinku mun tämän hetken isoin murheenkryyni, että miten mä vien sen avaimen sille. Meillä on Miken kanssa itse asiassa ollaan ehkä vähän ratkaistu tämä homma. Voitaisiin jutella tuosta oikeasti podcastin jälkeen. Joo. Mä luulen, että meillä on, niinku, kun tuo on ihan sama. Totta kai noista kannattaa, mä en näe, että siinä on mitään, että jos me kerrotaan vaikka mitä me ollaan keksitty siihen liittyen, ei ole mitään menetettävää, että voitaisiin keskustella ihmeessä noista. Kuulostaa hyvältä. Joo, mä oon hionut, se on niinku ollut mun viime vuosien tavoite hioa toi sellaiseksi, että niinku toi toimii täysin minusta riippumatta. Joo. Toi. Eikä tarvi yöllä herätä. Niin, ei tarvi yöllä herätä. Koska eihän virtuaaliassistentti pystyy tekemään, että jos kuvitellaan, että no en sano tätä, mutta vähän tarvii sitä ihmistä tietyissä reunahommissa, niin sekin olisi hyvä saada pois siitä semmoiset. Jep. Toi on mun mielestä niin kuin mielenkiintoista, että sulla on niin kuin toi, vaikka toi asuntopuolen homma, että tulee jotenkin semmoinen kuva, että se ei hirveästi työllistä sua. Ei, siis ei ollenkaan. Joo. No nyt poikkeus on toki tämä iso remppaprojekti, joka vie tähän alkuun vähän aikaa. Ja siis joo, vie siihen aikaa, kun etsii noita kämppiä. Joo.
jollei sitä tee tekoälyn avulla. Mulla on siihenkin yksi botti, mutta ei mennä siihen. Mutta siis joo, ei työllistä. Se on enemmän semmoinen passiivinen taustalla tapahtuva. No onko ne sitten ne kassavirrat näissä pitkäaikaisvuokrauskämpissä positiivisia ne kassavirrat? On. Itse asiassa kai. Onko ne nollakorkoaika otettuja lainoja? Paitsi tämä yksi tietenkin, mikä nyt otit. Joo, on. Ja suuri, tämä viimeisin ei ole, mutta siis noi on kaikki sidottu kiinteeseen korkoon tai korkokattoon. Ai jaa, okei. Jaa, toi on mielenkiintoista. Ja sekin oli ihan hirveä tuuri. Siis kun mä en silloin oikeasti siinä hetkessä osannut kuvitellakaan, että me ollaan nyt tässä tilanteessa, että niin kun oikeasti korot on siinä, missä niiden pitää olla niin kun korkeammat. Mutta jostain mulla tuli silloin vaan semmoinen, että no hitto. Että, no mä maksan siitä, että mun ei tarvitse stressaa öisin ja miettiä, että milloin se korko nousee. Ja mulla oli just kysymys, että tuntuu vähän ja semmoinen maku, että korkojen ressaaminen on kovin niin tämmöinen lihaskuntoharjoite vertaiskuvallisesti, mutta jos sulla on katto, niin... Toi on mielenkiintoinen, että ne on tolleen. Mutta miten jos otetaan nyt vaikka esimerkkinä tämä sun uusi kroniikan kämppä, niin onko sekin, meneekö se pitkäaikaisvuokraukseen? Ei, se menee myyntiin heti. Ai, se menee myyntiin heti. Se vaan rempataan ja sitten myydään pois. Se olisi siis tämä flippausta. Joo, kyllä. Koska jos mietitään vaikka mun vaikka kampin kämppä, mikä mulla on tuossa ihan vieressä kampissa, eihän se olisi millään kassavirta positiivinen niin kuin pitkäaikaisvuokrauksessa. Joo, ei se vaan olisi, koska ennen vuokrat oot täältä, sä saat 600 kampista kämpän. Tai jollain 700 ainakin saat yksiön. Ja kuitenkin ne on niin kuin tässäkin markkinassa 200 tonnia markkina-arvot. Että sitä mä mietin vaan, että kun sulla on niin kuin tonkin verran ja ne on pitkäaikaisvuokrauksessa, mutta nehän on vähän kauempana, ne ei ole ihan täällä ytimessä. Joo, mulla ei ole tällä hetkellä ihan ytimessä siis yhtäkään. Onko se ollut sulle jonkunlainen kriteeri, kun sä oot kattonut kauppoja, että ne pitää olla kassavirta positiivisia? No nyt on ollut joo. Aluksi ei, silloin ihan just se mun eka omakin kämppä ja muutama sen jälkeen, niin mulla on semmoinen pakko mieltä, että ne on pakko olla niinku stadissa, ne on pakko olla niinku just ihan maks 0,05. Mutta sit mä oon siitä luopunut, koska mä totesin niinku sen, että mä niinku tarviin sitä kassavirtaa. Mä tarviin sitä, että mä pystyn kasvamaan, koska mä en saa mun firmalle lainaa enää pankista, jos se koko ajan näyttää niin kuin siltä, että mä otan hittiä. Joo. Ja sit taas mä haluan joutua siihen, että mä joudun kompensoimaan sitä niin kuin mun omalla työllä, koska sit mä oon taas se pullonkaula, niin se oli vähän niin kuin pakko tavallaan. Joo. Ja nyt niin kuin, mä oon ehkä nyt siinä keskivaiheelle, että niin kuin se pitää olla niin kuin plus miinus nolla. Ei ole pakko olla ihan ytimessä, mutta plus miinus nolla se pitäisi olla mielellään PK-seudulla, vaan siksi, koska se on mulle helpompaa ja mä tunnen tämän. Ja. Joo. Mitäs jos korko nousee 6%? Miten käy Nooran silloin? Ihan helvetin huonosti. Siis ihan oikeasti. Jää juusto pois leivästä. Jää leipäkin pois. Niin kuin, toi hyvä, että sä rehellisesti kuitenkin. Joo, se, joo. Siis oh my god. Se oli suono. Ei siis niin kuin. Mut sä selviäisit, jotenkin sä selviäisit. Joo, mitä mä aina jotenkin selviin. Se. Mun täytyy sanoa itsellä, että mulla on niin kuin, jos nousis 6, jäisi meet vursti pois. Jos nousis 8, jäisi juustokin pois. Ja. Jos nousis 10, niin mulla ei olisi mitään keinoa, mulla ei ole tiedossa mitään keinoa, miten mä voisin käytännössä siitä ehkä selvitä. Ei ainakaan tällä hetkellä. Ehkä vähän aikaa osakesalkun voimiin selveästi, mutta sehän joutuisit niin syömään sitten. Kyllä mä tekisin kaikkeni, jos korko nousisi, niin kuin oikeasti nousisi jonnekin 8 tai 10. Se on se sun niin kuin red limitti. Ihan. Niin, se on se. Silloin mä olisin, mutta toi on totta kai, onhan mä toisaalta saanutkin itselleni aika paljon. Että tää on just tää, että tuolla on joku, joka haluaa sitä, mitä mulla on, mutta ei se olen valmis ottaa sitä riskiä, että mulla on riski olemassa, että kaikki menee ihan täysin niin kuin vituiksi, jos korko nousee tarpeeksi paljon. Se ei muuta vaadi. Jos korko nousee ja vuokrat pysyy paikallaan, niin meikäläiseltä mä en elä käytännössä. Mun mielestä välillä miettinyt, että yrittäjäsana pitäisi välillä vaihtaa sille, että vikisä voisi tarkentaa, että se on sama kuin riskinottaja. No, mä en tiedä, että tämä on ihan hauska läppä, mutta että mitä se oikeasti meinaa. Ja, sanokaapa asuntonerot, että mitäkö on flippausta ja näin, niin mitä se gründaaminen on? Mä oon semmoisenkin. Liittyykö gründaaminen? Joo, liittyy. Siis ostat tontin ja rakennat siihen talon. Aivan. Ja myyt sen. Et ole siihen lähtenyt vielä? En, se on niin kuin, en ole
sanotaan, että flippaaminenkin on vähän silleen, menee jo sinne niin kuin oman niin kuin liikaa epämukavuusalueelle, että mä en ole siinä koe olevani kauhean hyvä. Mä oon hyvä ostamaan kyllä kämppiä, mä oon hyvä näkemään potentiaalin olemassa olevissa asioissa, mä oon hyvä tunnistamaan hyviä taloyhtiöitä. Mm. Mä en olisi hyvä siinä, että mä niin kuin betsaan siihen, että joku maapläntti jossain on hyvä ja sit siihen joku ei siis mene, en osaa, en ole kyllä. Tuo on aika kova tunnistaa, missä niin tietämys loppuu. Joo. Joo, siis se on melkein pakko. Niin kun. Ei, se itsestäänselvyys ole kaikilla, mutta se on kova skilli, että semmoinen on. Sinne joutuu vähän ekoa rajoittaa. Ja, Hei, yksi unohtu kysymys, sulla on yhtiön kautta noita asuntoja. Joo. Niin, onko sulla yhtiökumppania siinä yhtiössä? No nyt on. Aikaisemmin ei ollut. Nyt on ihan tosi pienellä siivalella. Se omistaa vähän equityä niistä kämpistä ja kaikista, mitä siellä ollaan. Joo, pikkasen. Mutta ei ole siinä niin kuin päivittäisessä tekemisessä ollenkaan. Täytyy sanoa, että nyt on mun mielestä, kun puhut, että nollakorkoaikana oli hyvä aloittaa, niin joo, oli ihan hyvä, itselläkin oli hyvä aloittaa silloin. Mutta nyt oli, mä olin ostolaidalla, itse olin tuossa viime vuonna itse asiassa. Niin mä olin kirjaimellisesti, ainakin musta tuntui, että mä olin ainut, joka Helsingissä osti asuntoja. Ei, mä olin kanssa. Olit vaan. Me ei oltu näytöllä. Mä kävin niinku näytöillä paljon. Ei siinä ollut ikinä ketään. Joo, siis joo. Siksi tämä on ihan loistavaa, koska sun ei tarvitse tapella niistä kämpistä. Sä oot rauhassa kattoo. Ja siis nyt pitää, että mä oon edelleenkin. Mä edelleenkin koko ajan skannaan. Mä etin, mä tarvin uusi. Onko nyt porukkaa enemmän liikkeelle? On. Se on piristynyt on. Vähän. Joo. Nyt tänä keväänä on ollut. Nyt jos mennään tasan vuosi about taaksepäin, niin ei ollut juuri ketään. Ei ollutkaan. Mä tein sit mun eka tarjous tyyliin kämpästä, mistä oikeasti kiinnostui. Mä tein sen tarjouksen, mä en liikkunut sitä euroakaan. Ja se tarttui siihen. Se oli niin kuin joku 20 pinnaa alle sen. Ja se oli lähtökohtaisestikin jo halpa kampista. Oli aika silleen, pitää tiedostaa se, että nyt on oikeasti ostajan markkinat ja käyttää sitä hyödyksi. Sama on muuten pankeissa, että niin kun, se on jännä, miten kun toi sykli muuttui, niin kuin lainojen anto halukkuus muuttui pankeissa. Ainakin mä löysin semmoisen hyvän pankkivirkailijan, en vitti tietenkään nimeä sanoa tässä, mutta sellaisen kaverin, joka on hyvä tyyppi. Ja, sun mielestä. Niin, ja se, että totta kai mulla on tosi paljon lainaa, aina niin kuin nyt vieläkin on, niin että jos mä olisin niin kuin mennyt nollakorkoa aikana, niin sen mä en ole saanut niin kuin mitään enää tyyliin velkavipua korotettua, mutta nyt se oli niin kuin, että kun ei kukaan ota lainaa, eikä niin on niin hiljasta siellä, että se sitten niin kuin mulle käytännössä, että jos sä hankit mikkiä mulle tämmöiset ja tämmöiset paperit, näytät, että niissä on tämmöiset ja tämmöiset luvut, niin sitten tulee lisää lainaa. Minähän hankin ne sitten. Että se niin kuin huomas, en tiedä, onko se tekin huomannut, että on parempi neuvotella. Joo, on todellakin. Se näkyy. Että nyt on, ehkä voisi olla kans ihan hyvä aika ehkä aloittaa. Se vaan maksaa enemmän, se on vaan fakta. Sun pitää niin kun, ja sit sun pitää miettiä, että riittääkö se kassavirta siihen niin kun nyt kasvaneisiin korkokuluihin ja mahdollisesti vielä kasvaviin, niin vai ei. Että se on kalliimpaa nyt aloittaa, mutta nyt siellä on niin kun tilaa, koska kaikki muut ei just nyt ole siellä ostamassa, eikä ole siellä pankin luukulla. Toi on se haaste sijoittamisessa, mikä ylipäätään, että sun pitää olla aika hyvä toimimaan käänteisesti massojen, muiden massojen kanssa. Joo, kyllä. Ja sitten tavallaan, jos ei osaa ajoittaa sitä tekemistä niin kuin siihen hyvään markkinaan, missä ei ole hirveästi muita, niin sitten pitää, toinen vaihtoehto on, että sä teet vaan sitä koko ajan. Silloin sä tiedät, että sä otat niin kuin hyvistä hyvät ja totta. Sitten joo, kun tulee hittiin, niin säkin otat vähän hittiin, mutta niin, teet sitä systemaattisesti. Silloin sä et biittaa markkinat, sä saat sen markkinatuoton. Niin kuin käytännössä mietitään, että vaikka niin kuin indeksiin laitat säännöllisesti, mitä niin kuin suositellaan lähtökohtaisesti, ajallinen hajauttaminen. Mutta eihän me markkinatuottoa, mä ainakin niin kuin biittaan markkinat mennen tulle. Joo, sama ei mitään. No joo, pikku flexaus. Kyllä täällä ollaan kovia sijoittajia. No, joo, epäilystä. Miten sitten asuntohommissa, onko päässyt aita hyödyntää kautta automaattisesti? Hei, joo, on. No siis toi Airbnb-homma siis esimerkiksi, niin siis tekoäly pystyy hoitamaan sen asiakaskommunikoinnin just sen, että joku kysyy sulta wifi-koodiin, niin se vastaa sille sen wifi-koodin ilman, että sun tarvii herää keskelyötä. Niin se on yksi, ihan oikeasti toimii jo, ei mitään ongelmaa. Yksi, minkä mä tein, mikä oli oikeasti hauska,
juttu. Joku kysyy, tämä tulisi TikTokissa, joku kysyy, että onko jotain sellaista paikkaa, missä näkee niin vuokratuottoprosentit postinumeroalueittain. No ei sellaista nyt ihan niin oikein silleen ole, sellaista reaaliaikaista. Joo. Sitten mä rakensin sellaisen, niin kuin, mikä plottaa siis Google Mapsiin niin kuin eri puolille Suomea niin kuin vuokratuottoprosentit niin kuin edelliseltä kvartaalilta. Se oli hauska. Siis silleen, niin kuin, että mä pystyn katsoa, okay. niin kuin, jos mä haluan vähän katsoa niin kuin PK-seudun ulkopuolelle, että mihin mun kanssa katsoa, niin sitten mä näen, niin kuin, että no mitä ne oli oikeasti niin kuin viime kuussa asuntojen ostohinnat suhteessa niin kuin vuokratuottoon. Nois. Mä muistan, että joskus oli semmoinen kuin Reaktor, joku semmoinen nettisivu Reaktor, sieltä näki, se oli saman tyylinen. Se näytti niin kuin punaisella ja kirkkaan punaisella negatiiviset ja vihreillä, kirkkaan vihreillä positiiviset. Laitoitko sä sitä mitenkään, onko se julkinen? En laittanut. Mä niin kuin jaoin sitä mun karttalinkkiä joillekin randomeille. Mutta hyvä käytännön esimerkki. Joo, mutta siinä voi olla just ero, että sä saattoi tehdä paremmin. Mäkin muistan sen reaktorihomman, mutta että siinäkin ihan ero, että laskettiinko se miten se, että oliko se toteutunut vai... Mä uskon, toteutunut. Se oli musta tuntunut, että liian ympäripyöriä se. No Kemissähän oli aina jännä. Totta kai se seurasi, mutta se oli liian mun mielestä ympäripyöriä. Se on harmi, kun ei enää ole sitä. Mutta siitä aika jännä, että sä tekit sen, mistä itse asiassa meidän yksi uudehko kaveri sanoo, kysyy multa ideaa, mua ettei se niin paljon vielä kiinnostanut omia, mutta se just sä oot tehnyt se. Joo, se oli ihan mielenkiintoinen. Siis ihan niin kuin kuvattavaa ydinkeskustaa vaikka. Ei mulla nyt ole sellaista, vaikka mä täällä asun ja näin, mutta ei mulla ole sellaista niin kuin tatsia, että kuinka paljon eroa vaikka toistaa. Tai niin kuin vaikka kuin Lauttasaarki versus Kamppi. Ja. Joo. No on tosiaan kyllä sekin pieni puolustuspuhe Kemin kannalta, että Helsingin kannattajakin vähän splitata. Täällä on vähän niin kuin mitään splitata, että Kemissä on yksi pieni papu. Täällä on joko kattila silleen, että... No on Kemissäkin sitten osa, jos on oikeasti niin kuin haluaa olla kontraaja Kemissä. Niin sä menet semmoiselle asuinalueelle kuin esimerkiksi Rytikari, mikä on keskustasta ehkä 20 kilometriä, missä ei ole mitään julkisia, eikä ja tieverkosto menee paikka? Sinne. Se on Huudia Kemiisen. Okay. Joo, niin, että siellä niin kuin asunto ihan oikeasti kaksi tai kolmio rivitalokämppä vaikka maksaa 10 tonnin. Ja sitten siis se vuokrahan on ihan hyvä. Jos sä saat vaan sen vuokralle, niin ne vuokrathan on ihan... Miksi joku asuisi siellä vuokralla, jos on noin halpaa omistaa? No, niin. Paitsi jos ei tietty halua omistaa. Että... jos sä näkisit ne vuokralaiset, ketä siellä asuu, niin sä tietäisit. Meillä on kokemusta. No, vähän esimerkkinä. Silloin kun mulla oli vielä kämppiä siinä edellisessä firmassa, niin no, vähän tältä Huudialueelta, niin Pajusaari. Se oli 54, vähän reilu. Iso kaksio tai mikä olikaan, niin vähän sai, just tuli Kemmiin se uutinen, että se iso firma rakennetaan, se, mikä se oli se biotehas, eikö siis uudistetaan tuo sellutehas kuitenkin, niin 8 000 sai myytyä se justiinsa. Sitä enemmän yrittiin 6 000 ei kukaan ostanut, mutta mulla kävi onni. Mun 8 000? Joo. 56-4 kämppä. Suunnilleen se oli 50-60. Paljon siitä sai vuokraa silloin, kun se oli? No sehän vuokra. Siinä oli toinen mielenkiintoinen, just se seutu oli vähän Huudia, että paras, minkä onnistui saamaan, niin no ei, siis mä oon itsekin käyttänyt heidän palveluita viime kuukausina tilanteesta johtuen, niin Sossu Pummi sai sinne ja sen takia vaan, että Sossu maksoi sen. Mulla oli käynyt aivan sama, että se hajottaa sen kämmän, koska se oli arvoton. Ja se ei nyt mennytkään kauan, kun isännöitsijä soitti mulle kautta, no meille Mikielle, kun Mikkikin oli mun bisneksessä mukana, mutta mä olin niin kuin, no mun kämppiä periaatteessa, niin se soitti tosiaan, että tänne on alkanut varastettuja pyöriä ilmestyä teidän kämppään, niin, ettei alakerran nuo kanahäkit on varastettu. Tiedättekö te mitään? Sitten oli koko ajan se mun kämppä ovi jäänyt auki ja sieltä löytyi kaikki ja se tyyppi siellä viidakkoveittillä käveli ja näin, niin mä ajattelin, oi vittu. Mä muistan, kun mä puolustelin isännöitsijälle sitä, totta kai mä en halunnut, että me menetetään vuokralainen. Ja sitten mä oon aina semmoinen, mä oon ollut niin kuin vähän osasten puolella tai sille ihmisten, jotka ei ehkä kykene puolustaa itse. Mä oon puolustanut niin kuin heikompia. Robin Hoodi. Niin, mä oon semmoinen, niin kuin, just luonteeltani niin muutenkin on. Niin mä puolustelin sitä aika paljon. Mä, niin kuin, että, kun ne niin kuin puhuu, että se käyttää huumeita. Niin mä, että ei se, että joku käyttää huumeita. Se on sen henkilökohtainen asia, jos löytyy huumeneuloja tai muuta. Se ei riko mitään asunto-osakeyhtiön niin kuin näitä järjestyssääntöjä. Ja jos siellä on varastettua tavaraa, niin sama homma. Ne on poliisijuttu. Mä puolustelin tosi paljon sitä. Sehän sai jäädä sinne silloin. Mä olin siellä jotenkin niin pitkitettyä sitä kunnolla. Joo, mä oon tunnettu näistä mun puolustuspuheenvuoroista. Mä oon kova edunvalvoja. Mä oon edunvalvontapäällikkö kuitenkin. Virallinen titteli. Niin.
Mä mietin, että pitäisikö mennä, ettei tässä tule hirveän pitkä, niin noihin startup, Nooran startup-kuviat kaikki, mitä on ollut. Jos ne kävisi vielä nopeasti läpi. Voidaan mennä. Jos katson, että mun pitää vartin päästä lähteä sitä pakua hakemaan. Hyvä, kun saa. Mutta seuraavassa jaksossa. Voidaan vetää pikakelaus. Niin, vedä pikakelaus vaikka. Mitä startuppeja sulla on ollut? Joo, mä lähdin nyt 3 vuotta sitten mun palkkaduunista. Lähdin perustamaan rakennusalalle ohjelmistostartuppia. Siinä oli niin kuin kombinaatio remonttien kilpailutusmarkkinapaikka plus raksaliikkeille semmoinen erppi. Tavallaan semmoinen niin kuin tapa, millä ne hoitaa kaikki ne päivittäiset jutut. Ja siinä olin sitten 2 vuotta, kunnes totesin, että tämä nyt ehkä mene siihen suuntaan, mihin mä itse haluaisin. Ei niin kuin silleen markkinan ja firman kannalta, mutta ei myöskään mun itseni kannalta. Ja siinä kohtaa samoihin aikoihin mä aloin taas pitkästä aikaa kiinnostumaan tästä tekoälyjutusta, josta mä olin itse asiassa mun oikean gradun kirjoittanut ja tehnyt. Mä silloin innokkaana koodasin ja mä halusin aina olla koodari, mutta sitten mä totesin, että ei musta niin kuin ehkä ole siihen kyllä kuitenkaan ja kyllä mua niin kuin business kiinnostaa enemmän. Mutta se tekoälynörtti alkoi heräilemään mussa silloin ja sitten mä perustin siihen mun entisen kollegan kanssa ja toisen tyypin kanssa firman rakennusalalle myöskin, koska he oli sieltä. Mä vähän harasin sitä vastaan, mä sanoin, että mä en tonne enää halua. Se ei ollut mun mielestä ehkä niin kiva toimiala, siis tosi palkitseva, jos sinne pääsee, mutta sinne on tosi vaikea päästä ja mun oli sinne tosi vaikea päästä ja on edelleenkin, ei mua ehkä niin kuin, oteta sillä tavalla tosissaan, mutta anyway, ei mennä siihen. Sitten oli tekoäly. Ne oli 2 eri startupia, kummatkin rakennusalalla. Joo, kyllä. No tämä toinen tai jälkimmäinen oli niin kuin tekoälyä rakennusalalle, mutta ei me rajattu sitä siihen. Joo. Tänä päivänä se on tekoäly rakennusalalle, mutta silloin kun me perustettiin se firma, niin se ei ollut vielä sitä, niin kuin me ei rajattu sitä noin vahvasti. Just. Se oli enemmän niin kuin kiinteistö ja rakennusala, koska mulla oli sitä kiinteistöpuolen taustaa. Niin. Sitten siinä meni 1,5 vuotta ja nyt sitten mä tulin siihen tulokseen, että nyt mun on tehtävä tämä appi, joka on ollut sellainen juttu, mikä on kytenyt mulla vuosia. No siis niin kauan kuin mä oon ollut yrittäjänä niin kuin yrittäjien kanssa tekemisissä, niin olen ollut sen ongelman kanssa tekemisissä, että on paljon sitä sälää, sellaista hallintoa, joka on ihan tylsää ja kuivaa ja kukaan haluaisi tätä. Niin, ja sitten mä päätin, että nyt mä lähden tekemään tämän ja sitten mä lähdin eka kertaa elämässäni yksinyrittäjäksi. Niin kun, nyt mä lähden tekemään tätä appia ja sitten sain siihen 2 koodaria ja nyt mä teen sitä. Okay. Nyt sitten, ja sitten mulla on ollut asuntojuttu siinä niin kun sivussa niin kun vuosia. Oliko nuo aikaisemmat niin kun ne oli jonkun liikekumppanin kanssa. Joo. Oliko ne niin kuin venture backed, oliko teillä venture capital rahaa? Ei ollut venture capital rahaa, oli enkelisijoittajia siinä ensimmäisessä startupissa. Joo, oli. Okei, no tosta pitää joskus jutella lisää. Toihan kanssa niin kuin oma ala aika vahvasti ja tälle. Että joo, se on. Onko sä tuolla niin kuin Aalto-yliopistossa, Aalto edes siellä verkostoitunut tai sitä kautta, ootteko hakenut? En kauheasti. Mä olisin halunnut silloin enemmän olla siinä toiminnassa mukana, mutta syystä, että mä olin rahishärkä jengissä, niin mä en sinne niin kuin, mun kaverit ei mennyt sinne, niin sit mä en uskaltanut mennä sinne yksin niin kuin oikeasti rehellisesti sanottuna. Mut mistä sä löysit ne venture capital sijoittajat? Ihan vaan. Tai ne enkelisijoittajat omien verkostojen kautta? Ihan laitoin, siis etsin niin kuin ihan oikeasti niinkin yksinkertaisesti, kun LinkedInissä etsin ihmisiä ja laitoin niille DM:ää ja lähestulkoon kaikki vastasi. Niin. Ja sitten me tavattiin ja silleen vaan. Joo, se on sitten eri asia, tarviiko startuppi, millä on käypä bisnessuunnitelma, venture cap rahoitusta vai ei. Niin. Mutta hyvä, jos olet saanut rahoitusta, etkä joutunut tosi paljon. Onko sinä nykyiseen firmaan saanut vielä rahoitusta? Enkä ole hakenut, enkä tule hakea. Tuosta mä tykkään. Joo, ei siis. Se oli niinku, ja eikä niinku siihen ekaankaan firmaan, me siis puhuttiin jostain ihan 10 000, se tosi pieniä summia, että me haluttiin kasvattaa se tulorahoituksella niin pitkään kuin pystytään, mutta sitten se realiteetti kuitenkin oli se, että meillä on niinku ihan valtava iso softatuote, jota me siinä rakennettiin. Meillä oli iso tiimi, joka levisi ehkä vähän liiankin isoksi. Niin se, siis vaan se softakehitys, se maksoi enemmän kuin mitä siitä just sillä hetkellä tuli rahaa. Se oli vain, niin jostain oli pakko sitä rahoittaa.
Joo. Omasta selkärangasta tai sitten jostain jonkun muu, jolla on vähän enemmän. Mä näkisin silleen, että se softakehittäjä ihan niin kuin tiimi, että sillä on Skin in the Game, sillä on samat insentiivit ja sillä on vähän equityä. Kyllä. Silloin sen hommat tulee hoidettuakin paremmin. Kyllä. Sä et tarvi rahoitusta. Kyllä. Se on sulle helpompaa. Ja sitten miettikää tätä aina, mä niin kuin, että siis Microsoftiin kaikki pääoma, mitä siihen on mennyt, on niin kuin alle $50,000 Microsoftiin. Ja mun mielestä se on ihan hyvä business. Oh. Että, ja se ei vaadi, että jos olet niin softapuolella toimit niin kuin sinäkin, niin et sä tarvi pääomaa. Se on oikeasti, et sä tarvi sitä. Siinä tarvii vaan päätä. Joo. Ei, päätä. Oikeasti. Siinä tarvii omata päätä, ei tarvi pääomaa, ainakaan venture capital. Toista vielä, pitää Noora päästä pakuuhakkeen ihan loppuun, niin siinä oli vissiin nuo startup-hommat silleen pääperitettäin. Joo, siinä oli. Tämä on nyt. Relevantit. Joo. Relevantit ja tämä appi on kolmas ja tämä on se mun oma juttu ja se on ollut silleen, että se on aina välillä nostanut päätään ja sitten mä oon sen dumpannut ja nyt mä teen sen. Tästä tulee menestys. Oo, ja tulee mä pistän illalla testiin sen, mulla on heti muutama filosofinen kysymys. Mä oon heti mennä kentän ulkopuolelle ja hei sitten voisiko silleen lopetella, totta kai tulevaisuudessa katsoa ja varsinkin superälyt tulevaisuudessa katsoa, että tulevaisuuden pläänit. Musta se on ihan hyvä, kiva katsoa tietysti jälkeenpäin, että mitä tuli. Jos ollaan 10 vuoden päästä tavataan tässä, niin missä ollaan? Mä veikkaan, että mulla on silloin taas joku uusi tämmöinen lähtö työn alla, varmaan jotain superälyyn liittyvää, I don't know. Mutta siis joku, kyllä mä niinku olen se tyyppi, että mä tykkään aloittaa juttuja niinku nollasta ja viedä ne johonkin tiettyyn pisteeseen ja sitten mä kyllästyn ja sitten mä haluan taas aloittaa jonkun jutun ihan alusta. Niin varmaan mä oon aloittamassa jotain asiaa. Toivon mukaan huhtikuussa silloin siinä pisteessä ei enää sada lunta tässä vaiheessa. Jos sataa, niin silloin mä en ehkä istu tässä pöydässä, vaan meillä on joku etäsessio tai sitten me ollaan siellä Filippiineillä, siellä Siargaassa. Kattohuoneistossa siellä. Joo, joo. Et varmaan helikopterilla laskeudutaan sinne. Joo, joo. Jotain semmoista. Toi on hyvä. Toi alku kuulostaa jo vähän masettavalta toi alku, mutta loppua kohden sä kohdensit hyvin. Että ei saa olla liian niinku vaatimaton. Ei. Ei. Mutta hyvä. Kiitos Noora. Oli mukava tutustua suhun ja pidetään yhteyttä jatkossakin ihmeessä. Kyllä, todellakin. Käy hakee se paku, niin lähdetään jonnekin afterille sitten. Käy ottaa bisset tuolla teerinpelissä. Hyvä. Hei, kiitos. Ei, tää oli ihan mahtavaa. Siis oli tosi kiva olla tässä. Extemporea. Joo, oli todella. No niin. Pro.